Oliko sun esitys tämä gradu-esitys? Joo, tervetuloa striimiin seuraajat. Aloitellaan tässä ihan kohta, kun saadaan vielä ihmisiä tänne paikan päälle. Pian aloitetaan. No niin, tervetuloa kaikille Tähtitieteen opettajailtaan, erityisesti siellä striimiä seuraavat. Tässä tosiaan tänä iltana olisi tarkoitus ottaa vähän selvää siitä, että miten tähtitiedettä ja sen opetusta voisi elävöittää ja lisätä muutenkin avaruusteemaa kouluopetukseen. Tämän tapahtuman on järjestänyt siis, nyt joku saa huikata vielä, jos mä muistan väärin, mutta tässä on siis kaikki tähtitieteen opetusta järjestävät Suomen yliopistot, eli Helsingin yliopisto, Turun yliopisto ja Oulun yliopisto, Aalto-yliopisto ja erityisesti Metsähovin observatorio, Heureka, tähtitieteellinen yhdistys URSA ja sitten Tiedemuseo Liekin observatorio. Unohdinkohan jonkun, mutta ne olemme me. Eli tervetuloa, ja tässä me aloitetaan tämä tilaisuus kuulemalla vähän erilaisista tavoista tätä elävöittämistä tehdä, ja meillä on täällä puhujina ensimmäisenä Sanna Launiainen. Hän on tehnyt ProGradu-tutkielmansa, hän on tehnyt tällaisen tukipaketin, joka auttaa opettajia tähtitieteen aiheiden opettamisessa. Me aloitetaan sillä, ja Sannalle esitettävät kysymykset tehdään sitten tässä heti esityksen jälkeen, koska Sannan pitää päästä takaisin Turkuun, joka on kaukana. Sitten seuraavaksi vähän URSAn toiminnasta, URSAn palveluita kouluille. Sitten Heureka ja ESERO Finland, avaruusteema tiedekeskus Heurekassa. Ja sitten Tiedemuseo Liekin observatorio kertoo vielä omista palveluistansa kouluille ja alakouluille erityisesti. Ja sen jälkeen vielä kuullaan oikea tähtitieteilijä, eli Tuomas Hackman Helsingin yliopistosta kertoo ajasta ja etäisyyksistä tähtitieteessä. Mutta mä sanoisin, että me voitaisiin aloittaa nyt sitten Sanna Launiaisen esityksellä, eli tähtitieteen lyhyt oppimäärä luokan opettajille. Ja katsotaan täältä sitten. On F11. Säkin tiedät jostain, miten tämän saa fullscreeniksi. Tiedän, miten saa fullscreeniksi, mutta katsotaan, voi se näinkin olla. Joo. Olisiko tosta? Ei sitä ainakaan räjähdystä tapahdu, että ehkä sitä voi painaa. No niin, hyvä. Eli mun nimi on siis Sanna Launiainen Turun yliopistolta, sieltä kaukaisesta Turusta.
Ja tein tosiaan graduni liittyen tähtitieteen kouluopetukseen. Ja se gradu itsessään ei ollut ihan tällä otsikolla, mutta sen pohjalta sitten syntyi tämä tukipaketti, jonka nimi on tosiaan tähtitieteen lyhyt oppimäärä luokan opettajille. Mä kerron ensin hiukan, että kuka mä olen ja miksi mä tein tämmöisen gradun, ja sitten siitä mun gradusta yleisesti, ja sitten lopuksi vielä tuosta tukipaketista tarkemmin. Ja paikalla olijat saa sen halutessaan sitten mukaan. Olen siis koulutukseltani filosofian maisteri, ja mulla on fysiikan ja matikan aineenopettajan pätevyys, eli fysiikka oli pääaineena ja valmistuin viime kesänä. Toimin tällä hetkellä projektitutkija-nimikkeellä Lounais-Suomen Lumokeskuksella Turun yliopiston yhteydessä. En tosin tutki mitään nimikkeestä huolimatta, vaan teen töitä lasten tiedekasvatuksen parissa. Tehdään kouluyhteistyötä Turun alueen koulujen kanssa. Heitä tulee esimerkiksi vierailulle meille yliopistolle ja tehdään erilaisia tutkimuksia sitten eri aihepiireihin liittyen, ja sitten järjestetään myös vapaa-ajan tiedekasvatustoimintaa. Ja mä oon ollut aina kiinnostunut tähtitieteestä ja avaruudesta. Tuolla alimpana on mainittu, että olen ollut Tähdet ja avaruuslehden innokas lukija vuodesta 2007 asti. En ymmärtänyt silloin kaikkea todellakaan sisällöstä. En ehkä ymmärrä vielä nytkään aina kaikkea, mutta ei se mitään. Se on silti mun suosikkilehti. Siellä on ihanan paljon kuvia. Suosittelen siis kaikille kyllä tähän lehteen tutustumista. Sitten tuossa on kuva, minä heilahtaneena viime syksynä, kun oli tuommoinen kometta, jonka nimeä en edes yritä lausua, lukee tuolla oikealla sivussa. Oli siis paljain silmin nähtävä. Toi on otettu ehkä noin 3-4 kilometrin päässä Turun keskustasta niin, että se keskusta on just tuolla suunnassa. Eli aika paljon valosaastetta oli tossakin paikassa, mutta se silti erottui sieltä paljain silminkin, kun tiesi mitä etsiä mistä suunnasta. Tykkään siis myös valokuvata sitä tähtitaivasta kovasti. Ja tässä on nyt, mun hienot fontit ei toimi tässä PDF-versiossa, ei se mitään. Tässä on pieni katkelma tuolta tukimateriaalista, eli kun mä olin 4. luokalla, niin silloin toi New Horizons-luotain laukasti, niin sitten me opettajan kanssa seurattiin sitä siitä alakoulun loppuun asti aina päivittäin, että missä se eteni, kun oli joku tällainen verkkosivu, mistä pystyi katsoa, että missä se menee, niin se oli ihan superkiva. Mun mielestä silloin meitä oli huikeat 2 oppilasta meidän luokalle, jotka oli niin kuin ihan superinnoissaan siitä, ja muiden mielestä se oli tosi tylsä juttu. Tehtiin sitä silti, ja sitten kutakuinkin viikko sen jälkeen, kun mä olin saanut opiskelupaikan yliopistosta, niin sitten se luotain saavutti sen Pluton, niin se oli mun mielestä tosi hauska. Siihen asti seurasin sitä. En ehkä ihan päivittäin enää siinä vaiheessa, mutta seurasin kuitenkin. Eli olen siis sinne tukimateriaalin kirjoittanut kaikkia tämmöisiä niin kuin hauskoja juttuja oman elämänikin varrelta. Ja se gradu itsessään, niin sen nimi on luokanopettajien tähtitiedeosaaminen ja sen merkitys ympäristöopin opetuksessa. Tukimateriaalin koostaminen tähtitieteen aiheiden opetuksen tueksi. Tämä on ihan löydettävissä netistä, voi googlata jotain ton suuntaista, niin se löytyy sieltä kyllä. Ja mun ohjaajana oli tähtitieteilijä Pasi Nurmi, joka on ollut tätäkin tapahtumaa järkkäilemässä, ei tosin ole täällä paikan päällä, mutta kuitenkin. Sitten oli fysiikan opettaja Henna Kevärinmäki, hän tekee jatko-opintojaan Turun yliopistossa. Ja sitten oli professori Petriina Paturi, myöskin sieltä fysiikalaitokselta, hän on nykyinen matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan dekaani. Ja siellä mun gradussani mä käsittelen sitä, miten tähtitiede näkyy perusopetuksen opetussuunnitelmassa näissä 2 viimeisimmässä. Eli siellä on selkeitä tähtitieteeseen kohdistuneita muutoksia, niin halusin niitä nostaa esille. Ja sitten siellä on luokanopettajien tähtitiedeosaamista ja vähän yleisemminkin luokanopettajien matemaattis-luonnontieteellisten aineiden osaamisesta. Ja siihen liittyen sitten vielä, että miten tähtitiede näkyy Suomessa luokanopettajakoulutuksessa. Ja lopuksi, että
mitäs nyt kaikkien pitäisi oikeastaan siitä tähtitieteestä tietää. Ja näiden pohjalta sitten syntyi tämä tähtitieteen lyhyt oppimäärä luokanopettajille. Ja tämänkin tapahtuman kannalta on olennaista se, että miksi sitä tähtitiedettä ylipäätään kannattaa opettaa. No ensinnäkin siellä perusopetuksen opetussuunnitelmassa mainitaan siis ihan tähtitieteeseen liittyviä asioita, erityisesti toi kohta, jonka mä oon ottanut tuohon, missä sanotaan nyt luonnon rakenteet, periaatteet ja kiertokulut sieltä lähiavaruuteen, vuoden aikoihin sekä päivän ja yön vaihteluun perehtyminen. Mutta ehkä kaikkein olennaisinta mun mielestä on se, että kun yleensä luonnontieteet on, kun mietitään mistä asioista lapset on kiinnostunut, niin luonnontieteisiin kohdistuva kiinnostus on kovin sukupuolittunutta. Mutta avaruuteen liittyvissä asioissa näin ei ole. Et erityisesti sit vielä maapallon ulkopuolisen elämän mahdollisuus on semmoinen yksittäinen aihe, joka kiinnostaa aivan kaikkia lapsia. Ja kyllä tämä avaruusasioiden mielenkiintoinen olemus on tullut hyvin esille niin kuin mun työssäkin, että kyllä avaruusasiat on aina ne, mistä lapset kaikkein eniten kysyy ja innostuu. Ja tähtitieteen aiheiden kautta voi opettaa muitakin aiheita kuin vaan sitä tähtitiedettä. Että se on ihan super monitieteinen, poikkitieteellinen ala. Ja OPSissakin on korostettu sitä, että pitäisi lähestyä eri teemoja ja ilmiöitä poikkitieteellisesti ja oppia rajat ylittäen, niin tähtitiede on tosi hyvä aihe tällaiseen opetukseen. Ja sitten toki tähtitieteessä on myös hyvin abstrakteja asioita, niin kuin vaikeita asioita hahmottaa, niin se harjaannuttaa sitten oppilaiden tämmöisiä just abstraktin ajattelun taitoja. Ja on tutkimuksissa huomattu, kaikki mitä mä tässä kerron, niin lähteet löytyy sitten kyllä sieltä minun gradusta, jos joku haluaa minun väitteitäni tarkistaa, mutta on siis tutkimuksissa huomattu, että se, että minkälainen opettajan sisältöosaamisen taso on, niin siinä on selkeä yhteys siihen, että kuinka tehokkaasti ne oppilaat sitten oppii. Ja rinkulointi on siellä taas vähän mennyt huonosti, mutta myös se on niin kuin tunnistettu, että itselle vaikeiden tai vieraampien aiheiden opettaminen koetaan monesti epämieluisaksi ja sitä saatetaan vältellä. Ei välttämättä edes niin kuin tietoisesti vältellä, vaan että sit vaan opetetaan enemmän niitä asioita, joista tykkää, joissa itse on hyvä. Ja myös semmoinen, mikä on noussut esille, on se, että opettajat ei aina edes ehkä tiedä, että he ei osaa jotain välttämättä niin hyvin kuin pitäisi, tai että heillä on erilaisia ennakkokäsityksiä, eli semmoisia käsityksiä, jotka poikkeavat siitä nykyisestä tieteellisestä näkemyksestä. Tuossa tuo lainaus, 22% vastaajista puolestaan perusteli vuodenaikoja siten, että auringon valaisemalla puolella on kesä, on peräisin semmoisesta Turun yliopistossa tehdystä tutkimuksesta, jossa tutkittiin luokanopettajaksi hakeneiden vastauksia kysymykseen siitä, että mistä vuodenajat johtuu. Siinä piti antaa sekä sanallinen vastaus ja sitten sai piirtäen täydentää sitä. Niin mun mielestä tämä on aika hälyttävääkin ehkä, että hiukan yli 5% on sitä mieltä, että vuodenajat johtuu siitä, tai niin kuin, että vuodenajat syntyy siitä, mihin aurinko paistaa. Mikäs siellä puolella on, mihin aurinko paistaa? Haluaako joku täältä paikan päältä kertoa? Niin, nytkin on kesä, aurinko paistaa pilven takana. Eli päivä on sillä puolella, missä aurinko paistaa, niin et siis oikeasti 1/5 näistä luokanopettajaksi hakeneista henkilöistä oli tätä mieltä. Ja siellä samaisessa tutkimuksessa oli vielä muitakin mielenkiintoisia näkemyksiä siitä, mistä vuodenajat johtuu. Eli se on ainakin semmoinen selvästi hankalampi aihe, joka kuitenkin on ihan siellä OPSissakin. Ja sitten tarkastelin sitä, että miten sitä tähtitiedettä otetaan esille luokanopettajakoulutuksessa, niin yleisestikin luokanopettajakoulutus Suomessa se ei niinkään keskity siihen, että opetettaisiin niitä opetettavia sisältöjä niille tuleville luokanopettajille, vaan keskitytään siihen, että miten niitä sisältöjä sit opetetaan
Ja se, että kuinka paljon niitä luonnontieteitä tai luonnontieteiden opetusta opetetaan eri yliopistoissa, niin se vaihtelee, että jossain se määrä on suurempi ja jossain yliopistossa pienempi, ja sitten se sisältökin vielä poikkeaa. Eli joissain yliopistojen opetussuunnitelmissa oli mainittu ihan jotain tähtitieteenkin juttuja, mutta ei todellakaan kaikissa. Ja sen lisäksi, kun on tutkittu, että minkälainen asenne suomalaisilla opiskelijoilla on fysiikkaa tai fysiikan opettamista kohtaan silloin, kun he aloittaa tätä luokanopettajakoulutusta, niin on huomattu, että heillä on he suhtautuu siihen fysiikan opettamiseen aika negatiivisesti, ja suuri syy sille oli se, että he kokee, että he ei osaa sitä fysiikkaa tarpeeksi, mutta sitten sitä fysiikkaa ei kuitenkaan heille enää opeteta. Et todennäköisesti, tai että he voi olla sellainen tunne vielä valmistumisen jälkeenkin, että he ei osaa sitä fysiikkaa tarpeeksi hyvin, että he kokisivat mukavaksi sen opettamisen. Ja toi näkyy nyt huonosti tuossa tuo lainaus. Tämä on suomalaisesta väitöskirjasta, tai tuo lainaus on siis minun gradustani, mutta siinä kerrotaan suomalaisesta väitöskirjasta, jossa osa näistä väitöskirjaa oli tehty tämmöinen kyselytutkimus. Opettajilta oli kysytty, että mistä heidän tähtitieteen osaaminen on peräisin, ja vaan 18% tähän vastanneista luokanopettajista oli opiskellut tähtitiedettä yhtään millään tavalla, eli alle 1/5, ja tästä 1/5 suurin osa itsenäisesti. Eli sitä ei heille opeteta. Tämä tosin oli jo, jos muistan oikein, niin ehkä 2007 vuodelta, että tämä on vähän vanhempi, mutta sen perusteella, mitä aiheeseen tutustuin tässä gradua tehdessäni, niin en usko tähän tulleen kauhean suurta muutosta. Ja sitten se, mitäs kaikkea tulisi tähtitieteestä tietää, niin ne mun ajatukseni on itse asiassa kansainvälisen tähtitieteellisen unionin tämmöisen tähtitieteen opetukseen keskittyvän osaston ajatuksia siitä, että mitä kaikkeen pitäisi tähtitieteestä tietää. Ja siinä on 11 teemaa. Eri teemaa, siellä on siis jaoteltu tähtitieteeseen liittyviä asioita teemoittain. Ja näistä nyt keskeisimpinä tässä mun tukimateriaalissa on noin teemat 2 ja 7, sen takia, että ne liittyy kaikkein suorimmin sinne OPSin tavoitteisiin. Eli teema 2, tähtitieteelliset ilmiöt vaikuttavat jokapäiväiseen elämäämme, ja sitten teema 7, elämme pienellä maaplaneetalla aurinkokunnassa. Ja otin kyllä tähän muitakin teemoja tuolta käsittelyyn, koska tähtitieteen mielenkiintoiset asiat eivät suinkaan rajaudu noihin teemoihin 2 ja 7. Sitten siihen pääpointtiin, eli siihen tähtitieteen lyhyt oppimäärä luokan opettajille materiaaliin. Tuossa on nyt pikkasen kuvia siitä. Se löytyy digitaalisena, mutta nyt mulla on tosiaan täällä paikalla oleville mukana niitä, ja jos Turun suunnalla liikkuu, niin sit voi olla yhteydessä, niin saa kyllä tuommoisen fyysisenkin kappaleen, jos haluaa. Ja tämä rakentuu 5 osasta. Ne on painovoima, maapallo kiertää aurinkoa, aurinkokunnan ulkopuolella, maailmankaikkeuden mittakaavat ja ihminen tutkii avaruutta. Ja jokainen näistä 5 osasta jakautuu vielä 2 osaan, eli siellä on aina opettajalle luettavaksi suunnattu teoria, jossa on tietoa siitä aiheesta, ja sitten tehtäviä tutkimuksia, jossa on sit ideoita, että mitä tähän aiheeseen liittyen voisi oppilaiden kanssa koulussa tehdä. Ja nuo teoriaosuuksien pituudet vaihtelee, jotkut on tosi lyhkäisiä, jotkut on pidempiä, mutta mä oon yrittänyt tehdä niistä semmoisia, että niitä olisi niinku kiva katsoa ja lukea sellaisia, että haluaa niinku lukea, vaikka ei nyt ehkä olisikaan oma lempiaihe välttämättä, mutta että sitä olisi kuitenkin niinku kiva käydä läpi. Tässä on yksi esimerkki. Tämä on tuolta teemasta 3 aurinkokunnan ulkopuolella. Et miltä ne voi näyttää ne teoriaosat. Sitten mä oon kerännyt, siinä on tommosia hauska tietää bokseja, missä on sitten jotain kivoja faktoja avaruudesta. Mut tässä keskitytään siis siihen, mitä kaikkea aurinkokunnan ulkopuolelta löytyy just siihen maan ulkopuolisen elämän mahdollisuuteen ja erilaisiin eksoplaneettoihin.
Mua huvitti, kun mä oon kerännyt tämän tiedon näistä exoplaneetoista tänne joulukuussa 2023, ja se on jo vanhentunutta, eli exoplaneetteja on löydetty tässä vuodessa jo paljon enemmän kuin, tai nyt on löydetty exoplaneetteja paljon enemmän kuin mitä niitä oli silloin joulukuussa 2023. Se lukumäärä on tästä niin kuin edellisellä aukeamalla mainittuna. Tähtitiedekin etenee nopeasti, mutta tämä on silti ihan hyvä teos edelleen. Siellä on mainittu, että tämä tieto on vuodelta 2023, eli ei haittaa, että siinä on semmoinen vanhempi tieto päätynyt. Sitten mä oon kerännyt tänne kanssa kaikkia tämmöisiä hauskoja linkkejä, että jos joku asia nyt kiinnostaa paljon enemmän, niin sitten on helppo etsiä asiasta lisätietoa. Esimerkiksi just tuolla Hauska tietää boksissa on toi osoite, josta pääsee katsomaan niitä eksoplaneettojen tilastoja NASAn sivuilta. Sitten siellä on ne tehtävät ja tutkimukset, osat. Tässä on mun oma suosikkitehtäväni sieltä. Tässä rakennetaan tällainen spektroskooppi, jolla voi sitten katsoa valon aallonpituuksia, millaisia aallonpituuksia mistäkin eri valonlähteistä löytyy. Tämä on tosi hauska. Ja sitten jos mun tehtävä on peräisin joltain muulta kuin minun omasta pääkopastani, niin sitten olen aina laittanut sen paikan tonne tietenkin nähtäville, ja yleensä on tuolle linkin muodossa, että sitten sä voit itsekin käydä etsimässä, että olisiko siellä jotain muutakin mielenkiintoista, mitä he olisivat tehnyt. Mutta tämä on ihan superhauska. Mulla on tällainen kotona, ja sitten mä katselen kotilamppuja tällä spektroskoopilla. Tämä on tosi hauska askartelu mun mielestä. Tätä, joo. Me järjestetään siis paljon esimerkiksi tiedeleirejä ja tiedekerhoja, niin kyllä me on tämmöisissä yhteyksissä tehty tätä lasten kanssa, alakouluikäisten kanssa. Ihan, siis, kun osaa leikata, niin tämän pystyy tehdä. Ja sitten vaikka sä oot aikuinen, niin tämä on silti kiva. Et ei ole sellaista, niinku, että jos nyt ei saksia vielä osaa käyttää, niin sitten ei ehkä sovi niinku itse askareltavaksi, mutta kyllä sillä voi silti pienemmät katsellakin, että se on tosi hauska. Ja tämä materiaali on saatavilla Lounais-Suomen Lumakeskuksen nettisivuilta, eli osoitteesta luma.utu.fi. Ja sieltä kun valitsee kouluille ja opettajille semmoisen alas aukeavan valikon sivun yläreunasta, ja sieltä sitten menee kohtaan opettajille, niin sieltä löytyy sitten tähtitieteen lyhyt oppimäärä luokan opettajille. Ja saa tosiaan fyysisiäkin kappaleita, jos tulee Turusta hakemaan, sieltä kaukaa Turusta. Hyvä. Nyt jos on muita kysymyksiä, niin saa kysyä tässä kohtaa. Tosiaan mulla on tässä tämmöinen käsimikki, että me saadaan tuonne striimiin kysymyksiä. Tai siinä on tullut vielä lisää. Hyvä. Nyt jos on Sannalle kysymyksiä, niin mä tuon mikin paikalle. Ja tässä tosiaan aikaisemmin esitettiin kysymys, että saako osallistujat tästä jotkut prujut. Me voidaan siis lähettää kyllä kaikkien esiintyjien niin kuin nämä esitykset varmasti niin sitten osallistujille, ettei tarvitse tehdä niin paljon käsisauhuten muistiinpanoja. Täällä ei tunnu olevan kysymyksiä. Mä haluaisin itse kommentoida tähän sen, että mä uskon, että just tämä, että luokanopettajien niin kuin varmaan oma harrastuneisuus näkyy tosi paljon siinä, että kuka opettaa tähtitiedettä ja kuka siitä tietää. Mä uskon sen, että myöskin tänään paikalle tulleet ovat itse asiassa jo kiinnostuneita tähtitieteestä ja siinä aika pitkälle harjaantuneita. Muuten he varmaan ei olisi täällä. Tämä on mun teoria, mutta en tietysti tiedä. Osallistujat voi vinkata tästä sitten, jos on työkavereita, jotka eivät ole niin tähtitieteen perään, että voi tästä lähteä liikkeelle ja tutustua aiheeseen. Toistan vielä kysymyksen, eli sopiiko tämä materiaali tosiaan ihan vasta-alkajille? Kyllä, sopii. Se on nimenomaan niin tehty, että sun ei tarvitse tietää yhtään mitään. Eli en oleta, että tietäisit mistään tähtitieteeseen liittyvästä mitään siinä vaiheessa, kun alat lukemaan tätä. Täällä ei tunnu olevan muuten kysymyksiä, joten me voidaan ehkä mennä ohjelmassa eteenpäin.
Ja täällä on tosiaan edessä on sitten näitä, pitäisikö näitä jakaa jo tässä vaiheessa? Joo. Taistelen tässä vielä käsimikin kanssa ja laitan sen takataskuun. Tässä vaihdetaan puhujaa ja outo ruumiiton ääni siirtyy tästä kameran eteen. Pieni hetki. Hyvä, joo, tervetuloa paikalle minunkin puolestani. Mä olen töissä Ursassa tiedottajana kautta asiantuntijana kautta toiminta- ja tiedotussuunnittelijana. Mun nimi on Anne Liljeström ja olen ensisijaisesti meillä jossain määrin ainakin vastuussa tästä, että mitä Ursa tarjoaa kouluille, vaikka meillä on kyllä sitten muitakin työntekijöitä, jotka siinä kouluopetuksessa ja koulutoiminnassa jotenkin ikään kuin näkyvät, mutta mä ajattelin ensin ihan lyhyesti kertoa, että mikä Ursa on, jos Ursa ei ole tuttu. En siis mene nyt kauhean syvällisesti meidän toimintaan, mutta sitten mä kerron vähän siitä, että minkälaisia palveluita Ursa tarjoaa kouluille ja mitkä myös mahdollisesti sellaisia palveluita, mitä Ursa tarjoaa kaikille, mutta joista koulut voivat myös erikseen sitten hyötyä. Me ollaan fyysisesti tuolla Helsingin vanhalla observatoriolla, jossa siis näitä näyttelyitä pyörittää Tiedemuseo Liekin observatorio, miten tämä nyt menee, mutta joka tapauksessa me emme siis ole fyysisesti tuolla Kaivopuiston pikku tähtitornilla, että siellä on vähän liian kylmä jopa meille, mutta tässä tilaisuudessa seurattiin kohtsiltään tämän jälkeen Merkuriuksen ylikulkua joitain vuosia sitten. Tähdet ja avaruus, jota ihanasti tässä jo ylistettiin, sehän on siis Ursan jäsenlehti ja kaikki meidän jäsenet saa sen sitten osana jäsenmaksua. Me ollaan tähtitieteellinen yhdistys, jolla on niin kuin valtakunnallista toimintaa, eli me ei ole semmoinen niin kuin paikallinen pieni tähtiyhdistys. Meidän tehtävänä on tarjota jäsenille ja suurelle yleisölle, eli siis ei pelkästään meidän jäsenille, selkeä ja nykyaikainen käsitys maailmankaikkeudesta. Ja lapset ja nuoret on meidän tällaista erityiskohderyhmää. Meillä on jonkun verran myös ihan nuorisotoimintaa, mutta kaikkein tehokkaimmin selvästi tavoitetaan lapset ja nuoret sitten opettajien kautta, eli kouluissa. Ja kohta selviää vähän se, että millä eri tavoilla me sitä tehdään. Meillä on noin 18 000 jäsentä ympäri maata, ja koulut voi olla myöskin jäseniä, yhteisöjäseniä. Siihen sitten sisältyy tämä, että Tähdet ja avaruuslehti tulee 8 kertaa vuodessa sinne koululle. Ja tänä vuonna meidän jäsenmaksu on 58 € se koko vuosi, ja siihen tosiaan sisältyy nuo lehdet. Me ei tosiaan olla mikään tämmöinen kattojärjestö. Mä sanon tämän sitä varten, että Suomessa on noin 40 pienempää tähtiyhdistystä, joilla on sitten tällaisia nimiä kuin vaikka on esimerkiksi Turun Ursa ja Lahden Ursa ja Tampereen Ursa, mutta tämä on tämmöinen historiallisista syistä heidän nimensä on myöskin Ursa, mutta he ovat aivan itsenäisiä, me ei olla niin kuin tämmöinen kattojärjestö heille. Monella heistä on oma tähtitorni, eli nyt jos on kuulolla sellaisia opettajia, jotka ei ole pääkaupunkiseudulla, niin siitä lähettyviltä saattaa löytyä tähtiyhdistyksen ylläpitämä tähtitorni, ja sieltä voi sitten kysellä mahdollisuuksia päästä koululuokan kanssa sinne vierailulle. Et Ursan sivuilta löytyy kyllä lista näistä kaikista. Ja meidän toimintamuotoja, mitkä nyt ei sitten tule tässä loppuesityksessä niin paljon esille, on tosiaan tuo Tähdet ja avaruuslehti, joka on niin hyvä, että ihmiset eivät tajua, että se on jonkun yhdistyksen jäsenlehti. Sitten me tehdään kirjan kustannusta, muun muassa yliopistotason oppikirjoja kustannetaan, mutta myös esimerkiksi vaikka Esko Valtaoja on tämmöinen nimi, jonka moni tuntee, niin monet hänen kirjoistansa ollaan sitten kustannettu. Me pidetään kursseja ja esitelmiä, kursseja joka syksy ja joka kevät, niistä löytyy tallenteet YouTubesta, niitä saa aivan vapaasti käyttää opetuksessa. Voi olla, että just nimenomaan alakouluille ehkä ei ainakaan suoraan ole niin sopivia
että ne ehkä käsitellään sellaisella käsitetasolla, että se ei ihan niin kuin taivu vielä alakouluihin, mutta jos tyyliin opettajat haluaa vaikka lukea tai katsella niitä saadakseen itse paremmin käsitystä asioista, niin sopii oikein hyvin, ja kursseille voi sitten myöskin osallistua. Ja nuorisotoiminnan mä mainitsinkin, mutta se on tosiaan hyvin niin kuin pienimuotoista ja pakostakin vähän paikallista. Mutta nyt sitten tällä hetkellä on siis käynnissä tämmöinen niin sanottu Ursan avaruusviikko, se on maaliskuuhun asti käynnissä. Ja tähän siis, tämän aikana voitte tilata Ursan asiantuntijan eli minut maksutta virtuaalivierailulle alakouluun. Eli tyypillisesti tämä on siis semmoinen, että me otetaan niin kuin Google Meetillä tai Teamsillä yhteys luokkaan, ja luokassa mielellään on jo keskusteltu näitä avaruusaiheita, ja sitten oppilaat on keksinyt kysymyksiä, ja sitten minä lupaan vastata ihan jokaiseen avaruuskysymykseen, mitä tulee. Mä oon tehnyt näitä ensimmäistä kertaa viime vuoden keväänä, ja tämähän on ihan älyttömän hauskaa. Kaikilla on hauskaa. Minulla on hauskaa, opettajalla on hauskaa ja oppilailla on hauskaa. Voisiko olla parempaa? Sitten osana tätä me ollaan tehty vähän tällaisia opetusvideoita, jotka on aina saatavilla, kyllä ei pelkästään nyt tämän avaruusviikon aikana. Ne on tässä vaiheessa kaikki nimenomaisesti alakouluille suunnattuja, lyhyitä videoita, kaikkein ihan niin kuin 5 minuutin mittaisia luokka-asteille 1-2 suunnilleen, ja vähän pidempiä sitten luokka-asteille 3-6. Nämä luokka-asteet on nyt hyvin silleen, ne on vaan vähän niin kuin pikkaisen vaativampia käsitteellisesti. Niissä on kaikissa saatavilla suomeksi tekstitykset, tai sellainen versio, missä on suomeksi tekstitykset. Käsikirjoitukset on ladattavissa, eli pystyy perehtymään siihen tekstipuoleen ensin. Ja ne löytyy YouTubesta, mutta myöskin täysin mainoksetta suoraan Ursan sivuilta, että sinne ei tule mitään outoja mainoksia sitten sekaan. Mutta että edelleen on runsaasti paikkoja jäljellä nyt tässä maaliskuun loppua kohti mentäessä, eli kannattaa pistää mulle viestiä ja kysellä siitä sitten, niin aivan varmaan saadaan teillekin sitten virtuaalivierailu onnistumaan. Kysy mitä vaan avaruudesta. Sitten meillä on myös tämmöinen vähän niin kuin opetuksellisempi tarjonta, avaruusopastus nimellä kulkee tämmöinen virtuaalinen opetustuokio, jossa joko tutkitaan tähtitaivasta ja kerrotaan Stellarium-ohjelman avulla, että mitä siellä tähtitaivaalla nyt näkyy, ja oppilaat saa esittää siinä myöskin kysymyksiä, tai sitten osana niin kuin ESERO Finlandin toimintaa meillä on tämmöinen sitten avaruusteknologian näkökulmaopastus, jossa jutellaan muun muassa sitten satelliiteista ja kansainvälisestä avaruusasemasta ja näin. Ja nämä on maksullisia, ei kauhean hintavia alakouluille, 45 minuuttia, puoli tuntia. Ja tämä on mahdollista saada myöskin ruotsiksi ja englanniksi, ja meidän supersympaattiset avaruusoppaat Santeri ja Jonna niitä sitten vetää. Sitten me on ruvettu tekemään myös tällaisia havaintohaasteita alakoululle, jos kiinnostaa kokeilla tällaista ihan niin kuin itse havaitsemista niinä iltoina, kun ei ole pilviä. Tuntuu välillä, että niitä iltoja ei ole, mutta kyllä niitä aina välillä sitten kuitenkin tapahtuu. Eli nämä on tällaisia jotain ajankohtaisia taivaan ilmiöitä, jos oppilaat voi itse omin silmin tehdä niin kuin hyvin yksinkertaisia havaintoja taivaasta ja oivaltaa siinä samalla jotain vähän niin kuin syvempää. Ja joka kevät ja syksy tulee uusi haaste, ja siellä on selkeät ohjeet, joita kannattaa tietysti niin kuin käydä luokassa ensin läpi, mutta että siellä on niin kuin monta eri niin kuin peräkkäistä kuvaa, että okei, löydätkö tästä tähtitaivaan kuvasta niin kuin sen kuvion, jossa tässä puhuttiin, esimerkiksi vaikka joku Orionin tähdistö, joka on vähän semmoinen tiimalasipainen, ja sitten seuraavassa kuvassa siinä on piirretty sellaiset viivat, että katso, tuossa se Orion nyt on, ja mitä sen avulla sitten voi löytää. Ja niitä on vähän silleen, niin kuin, ne on yleensä kaksitasoisia, että on ihan sellaiset tosi yksinkertainen havainto ihan pienimmille alakoulun oppilaille, ja sitten vähän ylemmille luokille on sitten tämmöinen pikkasen pidemmälle menevä tehtävä. Ja sellaisia haasteita, mitä me on jo tehty, niin oli tämmöinen yksi, että löydä Jupiter taivaalta, ja sitten jos kiikari pysyy jo kädessä, kiikari löytyy tosi monesta kodista, niin sen avulla voi löytää jo Jupiterin 4 suurinta kuuta.
Ja sitten etsittiin seulasten tähtijoukko, hassu pieni tähtirypäle, mitä se tarkoittaa, mitä siinä oikein on meneillään, miksi se näyttää niin merkilliseltä. Sitten etsittiin Otavan avulla Pohjan tähti viime syksynä. Tässä on kuva siitä, yksi näistä haasteen havainnollistavista opetuskuvista. Ja nyt tällä hetkellä taivaalla on paljon planeettoja näkyvissä, ja niiden avulla voi sitten jo vähän hahmotella aurinkokunnan ratatasoa. Eli niin kuin siitä on paljon nyt kohistu, että ne ovat siellä jonkinlaisessa linjassa, ja niinhän ne ovat, koska aurinkokunnan planeetat kiertävät kaikki samassa tasossa ja näin, mutta että siinä pystyy näkemään omin silmin jotain aurinkokunnan rakenteesta, mikä on aika hienoa. Tässä ei ole laitettu erikseen nettisivua, koska silloin kun havaintohaaste on käynnissä, niin se löytyy suoraan Ursan etusivulta, ursa.fi. Eli sitä kautta pääsee sitten katsomaan, mitä on tällä hetkellä tarjolla. Planetaario on monille kauhean tuttu. Sehän on tämmöinen liikuteltava tähtiteltta, joka voidaan sitten tilata ohjaajan kanssa tai ilman kouluun. Ja tietysti se on edullisempi sitten ilman ohjaajaa, mutta näin. Näissä näytöksissä esitellään sitten yötaivaan ilmiöitä, kuun vaiheita, taivaan liikkeitä ja muuta tällaista. Kerrallaan yhteen näytökseen mahtuu noin 25 henkeä, ja näitä voidaan järjestää suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja espanjaksi. Mä rupesin oikein miettimään, kuka meillä puhuu espanjaa, mutta näköjään joku. Hyvä homma. Ja planetaarioon pääsee myös pyörätuolilla, eli se saadaan kyllä järjestettyä, vaikka sinne muuten iloisesti survoudutaan tuosta kapeasta oviaukosta. Ursa.fi kautta planetaario-sivulta löytyy sitten niin kuin esimerkiksi hinnasto tälle ja muuta tällaista ajankohtaista lisätietoa. Tämä on kauhean kiva ja kannattaa usein tilata sillä lailla, että koko koulu pääsee sitten käymään planetaariossa, että ei pelkästään yksi luokka, niin sittenhän se rupeaa muuttumaan paljon järkevämmäksi. Meiltä saa lainata kaukoputken maksutta. Meillä on useita eri kaukoputkia saatavissa lainaan viikoksi kerrallaan, ja se on tosiaan maksutonta, mutta sitten jos ei itse pääse hakemaan sitä putkea Helsingin observatoriolta, niin meidän toimistolta, niin sitten pitää maksaa postituskulut. Ja noin kuukauden verran etukäteen kannattaa olla jotenkin liikkeellä tämän asian kanssa. Ja meidän sivuilta löytyy myös sitten opastusta siihen, että miten aktuaalisesti käytät kaukoputkea. Mutta sitä kannattaa ehkä vähän harjoitella ensin ennen kuin sitten vie oppilaat sen kanssa ulos. Tähtikartta-ohjelma löytyy, meillä löytyy ihan selaimelle tähtikartta, ja sitten mobiililaitteille löytyy maksuton sovellus Androidille, iOS:lle. Nimi on Tähtikartta. Ja tämä on tämmöinen niin kuin tämmöinen karvalakkimalli, joka sisältää vain peruskohteet taivaalla, että siellä ei ole kaikkia niin sanottuja syvän taivaan kohteita, eli galakseja ja tähtijoukkoja ja tällaisia. Et siellä on muutamia tällaisia oleellisimpia niin sanottuja syvän taivaan kohteita tolleen ympyröity keltaisella, kun Orionin suuri kaasusumu ja Aldebaran tähti ja seulaset, josta tuossa äsken jo vähän puhuttiinkin. Mutta suosittelen kokeilemaan sitä, ja tosiaan mobiililaitteella se tukee asento-ohjausta sillä lailla, että kun yrittää selvittää, että mitäs tuossa suunnassa näkyy, niin sitten kännykällä voi osoittaa sinne suuntaan, ja sitten se kartta pyörii siinä mukana. Mutta tosiaan myöskin selaimella, että jos niin kuin tämä jo mainittu Stellarium-ohjelma, joka siis käsittääkseni löytyy siis kuuluu näihin koulujen vakio-ohjelmiin, että sitä ei tarvitse erikseen asentaa. Mä pidän siitä tällaisille halukkaille opastusta sitten tuossa myöhemmin illalla vielä. Mutta jos Stellarium tuntuu tosi vaikealta, niin Ursan tämä tähtikartta on sillä lailla niin kuin tosi paljon helpompi, koska siinä ei varsinaisesti ole mitään muita toimintoja kuin sitä, että sitä voi pyöritellä hiirellä tai sormella. Mutta siitä voi päästä sitten alkuun. Sitten on vielä meidän taivaalla sivut, eli mitä taivaalla on tapahtumassa juuri nyt. Erikseen löytyy auringon, kuun, planeettojen, tähtitaivaan, tähdenlentojen tilanne, mitä ilmiöitä ilmakehässä näkyy ja muita ajankohtaisia ilmiöitä, että sieltä muun muassa tulee sitten lisätietoa tuosta osittaisesta auringonpimennyksestä, joka näkyy koko maassa lauantaina tuossa maaliskuun loppupuolella.
vaikka se onkin lauantai, niin haluatte silti ehkä puhua jotain oppilaille siitä pimennyksestä, että mitä silloin näkyy ja miten sitä voi seurata, koska paljain silmin ei sovi aurinkoon tuijottaa. Mutta kaikkia tällaisia tietoja löytyy sitten myöskin Ursan sivuilta. Ja siinä se sitten oikeastaan oli, eli voi ottaa yhteyttä joko suoraan minuun, tai sitten pistää ihan sähköpostia tuohon meidän yleisosoitteeseen ursa@ursa.fi, ja ihan mennä tutustumaan meidän nettisivuihin. Siellä on niin poskettomasti tietoa kaikenlaisista asioista, että itsekin menen sekaisin, vaikka itse ylläpidän sitä sivustoa. Tosi mielellään siis autetaan kouluja saamaan kaikki mahdollinen irti avaruusjutuista. Elikkä joo, tästä juuri kuultiin, että siinä näissä opettajien lyhyessä oppimäärässä tähtitieteestä, niin siellä on ohjeet tällaiseen neulanreikäkameran niin sanotusti tekemiseen. Myös Ursan sivuilta löytyy sitten ohjeet, että miten voi katsella aurinkoa turvallisesti. Mutta hyvä, jos on kysymyksiä, niin heiluttakaa, niin minä tuon täältä mikrofonia paikalle. Voi tietysti myös kysellä sitten niin kuin joskus, kun tässä niin on vähän väljempää, niin tulla suoraan kysymään. Mutta jos ei ole kysymyksiä, niin minä annan kapulaan sitten seuraavalle. Täällä on seuraavaksi Heurekasta, Esero Finlandin toiminnasta kertomassa sitten Heidi Kouki. All right. Okei. Jes, eli moikka vaan kaikille munkin puolesta ja tervetuloa tänne Tähtitieteen opettajailtaan. Mä vähän uudelleen nimesin mun esitystä nyt tähän näin, eli avaruustiima ja sitten Esero Finland-hanke tiedekeskus Heurekassa, mutta kerro vähän muutakin ajankohtaista Heureka-kuulumista, mitä on. Mun nimi on Heidi Kouki ja mä oon tosiaan tiedekeskus Heurekan pedagoginen suunnittelija, mutta myöskin tämän Esero Finland-hankkeen projektipäällikkö. No, Heureka lienee toivottavasti ainakin suurimmalle osalle melko tuttu. Ja tämähän on tosiaan Vantaan Tikkurilassa sijaitseva tiedekeskus, jossa 300 000 kävijää suunnilleen vuosittain. Just pari viikkoa sitten saavutettiin Heurekan historian 10 miljoonas kävijä ihan täällä niin Heurekan paikan päällä. Ja sitten meillä kanssa näitä Heurekan näyttelythän on myös kansainvälisesti hyvin tunnettuja, niin Heurekan näyttelyissä ympäri maailmaa on käynyt yli 30 miljoonaa ihmistä, eli ollaan silleen hyvin kansainvälinen tiedekeskus. Ja Heurekan missiohan ja tämmöinen tehtävä on, että oivaltamisen iloa ja visio, että kaikki rakastuvat tieteeseen. Ja nämä on sellaisia, mitkä ohjaa myöskin tätä meidän Esero-hanketta aika paljon, että me halutaan pitää semmoinen innostava ote siinä kaikessa, mitä Eserossa tehdään. Myös Heurekalla on paljon kouluille suunnattua sisältöä. Ne löytyy tuolta heureka.fi kautta kouluille. Ja sitten, jos haluaa semmoisia ajankohtaisia tietoja, niin Heurekan koulutiedotuksen uutiskirje on aika hyvä. No, tällä hetkellä Heurekassa on aika paljon mielenkiintoisia näyttelyitä. Taas justiinsa viime viikonloppuna aukesi uusi näyttely, joka ei kuitenkaan ole tämä Matkalla avaruudessa, joka tässä nyt on esittelyssä, mutta Matkalla avaruudessa näyttely, niin tämä on semmoinen näyttely, missä pääsee tutustumaan vähän avaruuden ammatteihin. Siellä on otettu paljon sellaisia kohteita, mitkä esittelee mahdollisia tulevaisuuden avaruusprojekteja ja muita, mitkä todennäköisesti tulee tapahtumaan. Siellä on muun muassa kuumatkustamisesta ja tämän tämmöisistä teemoista. Ja siellä pääsee sitten tutustumaan avaruuteen laidasta laitaan, mutta kuitenkin silleen, että sen näyttelyn pääsanoma on, että meidän paras avaruusalus on kuitenkin tämä meidän maapallo, ja meidän pitää pitää siitä hyvää huolta. Ja se on myös semmoinen sanoma, mikä näyttäytyy siellä näyttelyssä hyvin paljon. No sen lisäksi meillä tämä avaruusteema, niin meillä on tällä hetkellä planetaario uudistuu. Se on
kiinni vielä tämän vuoden loppupuolelle saakka, mutta sen jälkeen tulee täysin uusittu planetaario. Ja planetaariossa meillä on elokuvia, mutta sen lisäksi meillä myöskin on esityksiä, mitä pidetään, ja kehitetään myöskin uusia esityksiä sitten, missä kouluryhmien kanssa pääsee vierailemaan. Ja sen lisäksi meillä on sitten toi Tiedettä pallolla -kohde, jossa muun muassa on alakoululle suunnattu aurinkokuntaesitys, erittäin mukava, erittäin hyvä esitys. Ja myös nuo avaruusviikot, niin sellaisia me järjestetään myös Heurakalla pari kertaa vuodessa, missä on sitten vähän enemmän kaikkea avaruusaiheista sisältöä. No seuraava ei liity avaruuteen ainakaan kauhean suorien liitosten kautta, mutta mainitsen silti, koska tämä on erittäin mielekäs näyttely alakouluille, eli Jääkauden jättiläiset, joka aukesi nyt viikonloppuna. Eli tämä on sellainen näyttely, missä löytyy nyt paljon erilaisia eläinrobotteja, Jääkauden erilaisia nisäkkäitä, isompia ja vähän pienempiä. Erittäin kaunis näyttely ja tosi mukava kokonaisuus. Suosittelen tutustua. Ja sitten vielä viimeisenä juttuna Heurakan sisällöistä, niin mainitsen tämmöisen, että jos haluaa tälleen vielä ennen hiihtolomaa tämmöisen mukavan pienen sisällön omalle ryhmälleen, niin Heuraka etsii tällä hetkellä Suomen uteliainta luokkaa. Ja idea on se, että voi koko luokan uteliaat ninät ja virkeät mielet yhdistää, ja sitten voi ruveta pohtimaan, minkälaisiin kysymyksiin halutaan vastauksia. Jos joihinkin kysymyksiin ei sitten löydä itse vastauksia, niin ne on varmaan sellaisia kysymyksiä, mitkä on kiva lähettää sitten kilpailuun. Tai sitten jos löydetään kaikkiin kysymyksiin vastaukset, mutta haluttaisikin sitten vähän lisätietoa joistakin, niin sitten nekin voi lähettää kilpailuun. Ja tämä on tämän kuun loppuun saakka voimassa oleva kilpailu, ja voittaja niin tulee sitten saamaan kevätretken Heurakaan. No okei. Multa voi tulla kysellä kyllä Heurakasta myöskin sitten tämän jälkeen, mutta nyt seuraavaksi mä esittelen sitten tämän meidän ESERO Finlandin, että mistä tässä on oikeastaan kyse. Eli ESERO, niin tämä on tosiaan Euroopan avaruusjärjestö ESAn alasta toimintaa ja tulee lyhenteestä European Space Education Resource Office. Tämä on ESAn tärkein kanava Euroopan kouluyhteisön tukemiseksi, eli ESERO näitä niin kansallisia pisteitä löytyy eri puolilta Eurooppaa useasta eri maasta. Tavoitteena on herättää kiinnostusta avaruutta kohtaan, lisätä tietoisuutta avaruustutkimukseen, tähtitieteen opiskeluura sekä työmahdollisuuksista. No, mitä tämä tarkoittaa alakoulussa? Niin käytännössä me tehdään paljon tiedekasvatusta avaruusteeman kautta alakouluikäisten kanssa. Ja ESERO, niin tämä avaruus, niin kuten Sannikin tuossa aikaisemmin sanoi, niin avaruus on erittäin kiinnostava teema. Se on semmoinen, missä lapsilla riittää uteliaisuutta. Ja itse asiassa avaruus on semmoinen teema, että se on aina sieltä varhaiskasvatuksesta ihan meihin aikuisiin saakka, niin kaikkia melkein, tai niin kuin tosi monia ainakin kiinnostaa avaruus tosi paljon, ja se on hyvin mielenkiintoinen kohde. Ja tätä me yritetään hyödyntää ESEROssa, eli pyritään tuottaa paljon semmoista avaruusteemasisältöä, mikä olisi mielekästä, mutta kuitenkin niin, että se tukee niitä opetussuunnitelmia ja sitä, mitä opetussuunnitelmissa toivotaan. Me järjestetään vähän erilaisia juttuja. Me pidetään erilaisia täydennyskoulutuksia. Mä kerron niistä kohta vähän enemmän, että minkälaisia sisältöjä meillä niissä täydennyskoulutuksissa on. Sitten meillä on oppimateriaaleja, luokkahuoneaktiviteetteja, erilaisia tapahtumia, mitä järjestetään tai ollaan mukana järjestämässä niitä. Ja sitten me tehdään paljon yhteistyötä avaruusalan toimijoiden, muun muassa yritysten ja jonkin verran sitten korkeakoulujen kanssa. ESERO-verkosto on aika iso, eli meillä on tällä hetkellä 22 maata, ja yhteistyötä tehdään erityisesti Pohjoismaiden kanssa, joilla on melko samankaltainen opetussuunnitelma kuin mitä meillä Suomessa on. Ja sitten toki myöskin, jos muuallakin on jotain aivan loistavia juttuja, niin sitten me otetaan ideat vastaan ja kehitetään niitä silleen, että ne on erityisesti Suomen kouluille soveltuvia. Rahoittajat meillä on tosiaan tässä hankkeessa niin Euroopan avaruusjärjestö, ja sitten on Jenni ja Antti Vihurin rahasto ja Magnus Ehrnroothin säätiö.
Mutta sen lisäksi meillä on hyvin, hyvin iso verkosto tämän ESEROn taustalla. Eli Tiedekeskus Heureka hoitaa tätä suomenkielistä puolta erityisesti ESEROsta, mutta sitten meillä on Åbo Akademis Q-resurs, joka hoitaa puolestaan ruotsinkielisiä kouluja. Eli jos sattuu olemaan linjoilla vaikka joku, jolla on ruotsinkielisiä ryhmiä, niin Åbo Akademis Q-resurs on erittäin hyvä kontakti. Sen lisäksi meillä on valtava määrä myös muita organisaatioita ja tahoja mukana tässä. Edellä esittänyt URSA on erittäin aktiivisesti mukana ESERO-toiminnoissa. Samoin Sannin edustama Lounais-Suomen Luma-keskus on mukana tässä näin. Ja sitten mun jälkeen esittelyyn tulossa oleva Helsingin observatorio ja tiedemuseo Liekki, niin se myöskin on mukana verkostossa. Mitä kaikkea me tehdään? Niin viestintää, sitten luokkahuoneaktiviteetteja, täydennyskoulutuksia, tapahtumia ja yhteiskehittämistä. No, mitä nämä sisällöt sitten on? Mä oon nyt joitakin tänne nostanut, mutta ESERO on tosiaan aika iso kokonaisuus, joten mä suosittelen käydä tutustumassa meidän nettisivuihin, ja että mitä se mahdollisesti voisi teille tarjota. Ja mun kanssa ehdottomasti tulla myöskin juttelemaan ja kyselemään, että mitä se just sun luokalle tai sun koululle tai sun ryhmälle voisi tarjota, niin sellaisessa myös autetaan, mutta joitakin juttuja mä täältä nostan esiin. No, yksi semmoinen, mitkä alakouluille on, niin on nämä ESAn kouluprojektit luokkahuoneaktiviteetteina. Osalle saattaa ollakin tuttu jo tämmöinen paksihahmo, joka on tämmöinen ESAn avaruusolio, joka on tullut LIO-nimiseltä eksoplaneetalta, ja sitten se tutustuu videoissa sellaisiin erilaisiin aurinkokunnan ja avaruuden ihmeisiin. Siellä on kaiken näköistä niin näistä vuodenajoista, kuun vaiheista, kuusta, Marsista, avaruuden siivoamisesta tai tuosta niin kuin avaruusromusta, mutta sitten sieltä löytyy myös komeetoista, löytyy eksoplaneetoista, yleisesti aurinkokunnasta ja näin poispäin. Tosi hyviä videoita, muutaman minuutin mittaisia. Ja me ollaan myöskin näiden Paksi-videoissa, niin ESERO on tuottanut aika paljon tällaisia erilaisia pieniä tehtäviä, mitä pystyy tekemään. Ne ei yleensä kestä kauhean kauan niiden tehtävien tekeminen, että esimerkiksi se videon katsominen ja sitten semmoinen 15 minuuttia työskentelyaikaa riittää aika hyvin niiden pikkutehtävien tekemiseen. Mulla on selailukappaleita niistä, niin ne, jotka on täällä paikan päällä, niin voi selailla ja katsoa noita paksitehtäviä sitten näiden puheenvuorojen jälkeen. Sen lisäksi on AstroPy. Tämä AstroPy on semmoinen haaste, missä luodaan koodi Python-ohjelmoinnilla. Se on tekstipohjaista ohjelmointia, mutta me ollaan luotu siihen semmoinen valmis koodisapluuna, mitä voi käyttää suoraan, ja idea on itse asiassa tehdäkin pikselitaidetta. Ja me ollaan tätä aika paljon pilotoitu, ja se on erittäin sopiva etenkin alakoulun vanhemmille oppilaille, mutta myös kolmosluokasta ylöspäin. Alkuopetuksessa kaivataan ehkä vähän enemmän tukea siinä, mutta kyllä me ollaan alkuopetuksessakin tätä tehty. Ja se koodi, mikä luodaan, niin se on semmoinen, joka lähetetään ISS:n avaruusasemalle. Ja se on sitten siellä astronauttien näkyvillä semmoisella pienellä AstroPy-tietokoneella. Ja kun se on se oma koodi ja se pikselitaideteos siellä avaruusasemalla pyörinyt, niin sitten sieltä tulee todistus, että hei, että tähän kellonaikaan sinun koodi on siellä ollut, ja siitä saa semmoisen pienen kunniakirjan sitten vielä muistoksi. Mission X, treenaa kuten astronautti, paljon pieniä semmoisia tehtäviä, mitkä liittyy ravitsemukseen, tieteisiin ja tuohon liikuntaan, niin sellaisia pieniä tehtäviä, mitä pääsee tekemään. Tätä me ollaan tehty paljon kouluissa, ja erityisesti koululaistapahtumissa erittäin hauskaa puuhaa, ja siitä löytyy myös hyvää materiaalia meille. Sitten on ilmastoetsivät ja Mooncamp, Climate Detectives ja Mooncamp. Mooncampissa rakennetaan oma kuuasema. Ja toi kuuasema, niin se voi joko 3D-mallintaa, se voi askarrella, se voi tehdä vaikka Minecraftilla. Siinä on paljon eri vaihtoehtoja. Siihen löytyy paljon semmoisia erilaisia videoita, mitkä kertoo siitä, että miten siellä kuussa ihan oikeasti voidaan jatkossa toimia. Tästä me järjestetään myös paljon etäopetustuokioita, eli jos kiinnostaa, niin
niin saa olla yhteydessä ja me voidaan järjestää MoonCampiin liittyvä etäopetustuokio. Kaikki, jotka osallistuu MoonCampiin tai ilmastoetsiviin, niin on myös Heureka-luokkaretki-lippujen arvonnassa mukana. Ja jos on niin kaukana, että ei pääse Heurekaan käymään, niin sitten voidaan sopia Heureka Shop-lahjakortista. Ja ilmastoetsivät, niin siellä tehdään puolestaan tutkimuksia meidän ilmastosta, ja siellä on semmoisia valmiita strukturoituja tehtäviä ja muuta. Mä luulen, että mä hyppään tämän nyt tässä kohtaa yli, eli ei mennä paksivideoon. Muuten mä vien kaikkien muidenkin ajan täältä näin. Mutta kannattaa käydä tutustumassa niihin paksivideoihin, jos et ole vielä niitä nähnyt. Ne on tosi hauskoja ja tosi hyviä videoita. Muita vinkkejä. Avaruuden uutiset. Nämä on semmoisia, mitä me julkaistaan 4 kertaa lukuvuoden aikana. Tuotetaan yhteistyössä URSAn kanssa, eli Anne ystävällisesti aina tarkistaa meiltä, että siellä on varmasti kaikki ihan kohdillaan. Ja siellä on semmoinen muutaman minuutin video, joka kertoo joistakin ajankohtaisista avaruusuutisista. Ja sitten siellä on avaruusteemaisia pohdintakysymyksiä sekä pieniä tehtäviä. Ja nämä etäopetustuokiot, niin niitä me tosiaan järjestetään tällä hetkellä aika lailla niin kuin pyydettäessä, niin on onnistunut saamaan etäopetustuokion kyllä. Eli meillä on kalenterissa hyvin tällä hetkellä tilaa. Vaihtoehtoja on toi MoonCamp kuuhun ja kuumatkailuun tutustumista, kuuaseman valmistamista Tinkercadin avulla, ja sitten toinen on toi maan tarkkailu. Katsotaan maan ilmiöitä, havainnoidaan, keskustellaan vähän satelliiteista, ja käytetään käytännössä yleensä Google Earthia, kun alakoululaisten kanssa tehdään, ja käytetään niitä Google Earthin historia, kuvaominaisuuksia ja muuta. Ja kaikki etäopetustuokioita niin voi tiedustella sähköpostitse esero.finland@heureka.fi. Mahdollisuuksien mukaan toki tullaan koulullekin käymään, mutta se ei valitettavasti aina onnistu. Sitten meillä opettajan koulutuksia myöskin järjestetään ihan ympäri Suomen varhaiskasvatuksesta tuonne lukion loppuun saakka. Kaikki koulutukset on maksuttomia. Jos teillä esimerkiksi omalla koululla on paljon innokkaita opettajia, jotka kaipaisi tukea siihen, niin että miten tätä avaruutta voisi käsitellä nyt oman tai omien oppilaiden kanssa, niin me voidaan myöskin sopia räätälöidystä koulutuksesta, jossa otetaan just niihin teidän tarpeisiin sopivia sisältöjä. Sisältöjä on paljon, mitä voidaan koulutuksiin ottaa. Ja voidaan järjestää koulutuksia etänä, tai sitten etenkin täällä pääkaupunkiseudulla niin matkustetaan myös kouluille ihan suoraan. Ja tosiaan velotuksetta kaikki. Ja erilaisia sisältöjä, niin esimerkiksi astronomiaa, niin siihen liittyy paljon tämmöistä hands-on-tehtävää, mitä pääsee tekemään muun muassa mittasuhteisiin, ja sitten pääsee tekemään muun muassa omaa tähtikarttaa, planisfääriä, ja opetetaan sitä URSAn tähtikarttaa, mikä on kyllä tosi helppo käyttää, mutta opetetaan sitä myös siellä astronomiakoulutuksessa. Ja sitten toisaalta tuo maantarkkailu, meidän kaikista mielenkiintoisin taivaankappale, niin siihen liittyvää koulutusta myös tehdään. Ja sitten nämä ESAn kouluprojektit, niin niitä kaikkia myös koulutetaan pyydettäessä. Tässä on Eseron kanavat, eli meillä on ihan omat nettisivut www.esero.fi. Ja sitten jos haluaa ajankohtaisia tietoja, niin Heurekan opettajien uutiskirje, Facebook ja Instagram, jotka päivittyvät aina ehtiessä, niin niihin voi myöskin tutustua. Ja mulla on mukana täällä myöskin tämän Paksi-hahmon julisteita, mitkä on sellaisia avaruudellisia julisteita, niin ennen kuin poistutte täältä, niin nykäskää mua hihasta, niin saatte mut semmoisen ison rullan mukaan. Siellä on 10 kappaletta avaruusaiheisia julisteita, mitkä on aika kivoja ottaa luokan seinälle. Kiitoksia mun puolesta, ja onko jotain kysymyksiä mahdollista? Tuon täältä mikrofonia, jos tulee mieleen jotain. Ei nouse käsiä. Saa mielellään tulla kyllä juttelemaan jälkikäteenkin, ja voi laittaa myöskin milloin vaan sähköpostiin sinne esero.finland@heureka.fi. Sitten varmaan seuraavaksi annetaan Tiedemuseo Liekille puheenvuoro. Täältä esitystä, ja me ollaan niin eri pituisia Päivin kanssa, että mikä olisi näin kompromissi tälle. Sä menet sinne rapulle seisomaan. Rakoon rapulle. Ehkä näin. Otetaan sitten meidän esitys vielä
oliko niin, että se vaan klikataan tästä eikä tarvitse mitään jakaa, vaan että se mahdollisesti näkyisi jo nyt? Me ollaan nyt sieltä kuuluisesta Tiedemuseon liekistä, joka on tullut esille jo tässä monta kertaa. Joo, ja Paula Kyyrö ja mä oon Päivi Harjunpää. Ja tosiaan olimme aikaisemmin Helsingin yliopistomuseon observatorio, mutta nyt tosiaan niin kuin Anne tuossa alussa kertoikin, niin Tiedemuseo Liekin observatorio. Ja tämä uusi nimi otettiin käyttöön kesällä 2023. Sitä ennen tehtiin ahkerasti strategiatyötä ja visiotyötä ja mietittiin, että mitä me halutaan olla ja mitä me halutaan kertoa ihmisille ja mitä me halutaan viestiä. Ja todettiin, että meidän niin kuin ydinasia on se, että me halutaan saada ihmiset oivaltamaan, että miten tiede on sen elämää. Ja me halutaan yhdistää ja yhdistetään tiedettä ja taidetta. Tiedemuseo Liekkiin hän kuuluu Suomen vanhin piirustuksen opetusta antava laitos, piirustussali. Ja sillä lailla se taide on niin kuin kiinteästi osa myös meitä. Ja sitten totta kai työskennellään vahvistaaksemme luottamusta tietoa ja disinformaatio, tämän ajan ilmiö, jonka vastaan on jokaisen tehtävä töitä, että siihen pyrimme omalta osaltamme osallistumaan. Alussa tulikin kuva just siitä rakennuksesta, jossa me siis ollaan, se ihan etusivulla ollut siis vanha yliopiston observatoriorakennus. Porukalla menee helposti sekaisin juurikin se Ursan torni, se pieni nyky, mikä näkyi pari esitystä sitten, niin me ei olla siellä, mutta jos haluatte tulla katsoa meille tai opastukselle meille, niin oikea talo on se iso siellä Tähtitornin vuorella ja tosiaan 1830-luvulta siellä nököttänyt ja tosiaan nyt Tiedemuseo Liekin tähtitieteen yleisökeskuksena ja me periaatteessa niin tässä selitetään paljon just niistä opastuksista, koska se on niin ehkä se näkyvin juttu, mitä me kouluille niin tarjotaan. Eli sinne voi ihan tulla luokan kanssa ja pääsee sitten maailmankaikkeuteen ja myös sen observatoriorakennuksen niin vaiheisiin sitten tutustumaan sillä kielellä. Yhtä lailla striimiseuraajille niin pääsee myös virtuaaliopastukselle siellä meidän näyttelyissä, eli tuolle vopastukselle. Joo, virtuaaliopastus, kyllä. Ja ihan just päiväkoteista sinne esikouluihin, peruskouluihin, toisien asteen oppilaitoksille, että kierros on niinku muokattavissa siis niinku iän mukaan, että siellä niinku aina oppaillaan kokemusta, että niinku millä tasolla sitten puhuu. Hyvä. Miten me lähdettiin etenemään tässä? Ensin me lähdettiin kertomaan, että mitä yleisesti siellä sitten opastuksella näkee ja kuulee. Eli me lähdetään ihan siis niin kuin perusasioista tällä meidän kierroksella, että niin kuin, tämä niin kuin voi niin kuin tukea ja elävöittää ihan sitä perustähtitieteen opetusta koulussa. Että se on niin kuin meillä ollut se idea, että niin kuin, tännekin voi tulla ilman, että tietää jo alkuun jotain, että ihan voi tulla oppimaan sinne ihan basikeista alkaen. Ja aika hyvin samoja asioita, mitä oli tuossa alussa siinä tähtitieteen lyhyt oppimäärä opettajille, niin totta. Saman kaavan mukaan sisältöjä sitten käydään läpi siellä kierroksella. Eli lähdetään ihan aurinkovuodon ilmiöistä. Meillä tässä kuvassa on juurikin tämä pienoismalli, missä katsotaan just päivää, yötä, vuoden aikoja, just niitä kesää, talvea ja kuukausista opitaan. Näitä erilaisia niin kuin aikakäsityksiä, mistä ne tulee, mikä siellä pyörii aina. Oppilaat pääsee vähän itse leikkimään planeettaa tuonne auringon ympärille. Totta, siinä voi jopa itse leikkiä sitten siinä aurinkokunnassa, pyöriä itsekin. Tässä ei ole kuvaa siitä, mutta sitten lähdetään seuraavissa huoneissa sinne niin kuin enemmän sitten niin kuin tähtiin, eli koko maailmankaikkeuden rakennetta, mittakaavaa, tulee aina isompia tähtiä, sitten on galakseja, että niin kuin lähdetään niin kuin tästä lähinaapurustosta kohti sitten sinne pidemmälle isompaan.
ja sitten jopa sitten on esimerkiksi lämpökameraa meillä, että pääsee katsoa, että mitä eri niin kuin aallon pituuksiakin on valolla, että ei vaan tämä näkyvä valo. Jep. Sitten meillä on kuva meidänkin planetaariosta, eli Ursallahan tuli jo hyvin esityksessä, että mikä planetaario on. Meillä tämä ei ole liikuteltava, meillä tämä on siellä talossa, ja kuuluu siis opastukseen, eli usein lopuksi sitten mennään juurikin tuollaiseen, no voiko nyt sanoa tähtiteltta, se on tähtihuone, jossa sitten syttyy nuo tähdet sitten taivaalle, ja sieltä sitten opas kertoo. Eli Ursan planetaarion tyylisesti tutustutaan kotipihan tähtitaivaaseen, ei ole Heurekan semmoinen digitaalinen elokuva sitten nähtävänä, että ihan katsellaan, että miltä tähtitaivas Helsingistä näyttäisi, ja sitten oppaan kanssa voi keskustella ja miettiä ja kysyä niitä omaa mieltä askarruttavia asioita, ja käydään sitä iltataivasta, yötaivasta sitten. Katsotaan sieltä kohteita ja katsotaan, miten se liikkuu. Ja se on totta, että planetaarioita on vähän niin kuin erityylisiä, että on niitä sellaisia elokuvallisia, ja sitten on ihan tällaisia, niin kuin missä ne on pisteinä ne tähdet siellä, että sellainen niin kuin oikeata yötaivasta niin kuin esittävä sitten, niin se on tosiaan. Ja aika paljon meillä sisällöt sitten muokkautuu sen yleisön mukaan, että vähän mikä yleisöäkin kiinnostaa, että joskus voi olla aika paljon jotain antiikin tarinoita ja tähtikuvioiden tarinoita, niin. Kyllä. Näin on. Mitä sieltä nyt pimeydestä joku huutelee, niin opas sitten reagoi siihen ja koittaa vastata. Mutta sitten on vielä sitä, että miksi just siellä talossa, siellä vanhassa observatoriossa kannattaa tulla käymään, niin myös tutustaan siihen, että mitä se professori on siellä aikoinaan tehnyt. Jännä paikka, kiivetään vähän vanhoihin havaintotorneihinkin ja jotenkin sitä miljöötä nähdään ja niin kuin sitä tarinaa, että siellä on oikeasti asunut se proffa perheineen ja öisin tullut sitten havainnoimaan ja tuonne vanhaan havaintosaliin, mikä kuvassa onkin. Ja torneihin tosiaan päästään kerroksella. Et meillä ei ole niin kuin tähtinäytöksiä sieltä siis torneistakaan, mutta siis just se miljöö ja niin kuin historiallinen niin kuin näkökulma. Joo, tässä on sitten jo vähän, että mitä sitten ehkä ne opastukset sitten niin kuin jotenkin antaa. Eli jotenkin tähtitieteessä, mitä on paljon tullut tässä tila-aikana esille, niin tähtitieteessä on jotenkin niin paljon sellaista niin kuin syvällistä materiaalia, että todellakin maailmankuvaan saa sieltä aineksia ja on tullut esille, että tähtitiede kiinnostaa kaiken ikäisiä ja tytöstä poikia, niin kyllä. Ja me nyt ollaan heitetty tähän tämä, että tiesitkö, että olet tähtien lapsi, niin tässä on vähän sellaista maailmankuvallista esimerkkiä, että tähdistähän meidänkin aines on tullut, niin sieltä sitten voi lähteä rakentamaan. Kyllä. Mutta sitten ehkä, mikä tämäkin itse asiassa tuli esille illan aikana, että se, että tähtitieteessä on myös tarttumapintaa niin kuin myös paljon muihin niin kuin aloihin. Että se on myös ehkä myös tällainen hauska astinlauta sitten innostumaan, jos ei nyt muista luonnontieteistä, niin myös tähtitieteessähän on yhteyksiä ihan vaikka niin kuin kuvataiteeseen. Sehän on tosi visuaalinen asia niin kuin avaruus ja kaikki ne galaksit. Ja, et ihan vaikka joku kuvaamataidon tunti voisi inspiroitua vierailusta meillä. Perustyökaluja tietysti nuo perinteiset matikka, fysiikka, kemia, tieteiden käsittelyoppia alat, mutta sitten varsinkin kun mennään sitten sinne elämään muualla maailman kaikkeudessa, niin sitten tuleekin jo hyvin laajasti noita tieteen aloja. Sieltä tosiaan psykologiat ja kaikki. Avuksi. Näinpä. Mistä sä edes tiedät, että jos sä löydät jonkun olion, että se edes on elävä ja kaikki biologiat ja miten sä kommunikoit, kielitieteet. Joo. Ja sitten just tosiaan lopuksi niin kuin ihan historiasta asti voi niin kuin tulla meille ryhmää olla kiinnostunut historiasta ja sitä kautta jotenkin sitten, tai tähtitieteen historiasta tai arkkitehtuurihistoriasta. Monia tarttumapintoja siis riittää kierroksella. Ja sitten myös kun aihepiiri on niin monialainen, niin sieltä helposti saa sitten tuommoisia eri oppiaineita yhdistäviäkin projekteja, niihin sisältöjä. Että meillä esimerkiksi on ollut tuommoisia niin kuin oppimiseen liittyviä kursseja käynyt vierailulla, jolla on ollut tuommoisia teemoja kuin varjo ja
Valo ja varjo, joo. tyhjyys. Ja kyllä. Just se, että ollaan kaikki yhtä kokonaisuutta, jotenkin tähtitiede sen hienosti jotenkin tuo. Joo, tässä on meidän näyttelystä. Siellä on aito meteoriitti, jota saa koskettaa, ja tässä vähän kerrotaan, että minkäs ikäisille. No, täällä on nyt sellainen oikeastaan se, mikä on vuosien saatossa tullut että se planetaario on ehkä vähän pelottava, jos pelkää pimeätä. No, jotkut aikuisetkin voi pelätä pimeätä, mutta ehkä se on sellainen jotenkin rajaa, sellainen 4-vuotias, just sieltä päiväkodista eteenpäin suositellaan. Pienempiäkin on ollut kyllä, mutta siellä on paljon sellaista niin kuin ihmettelyä, itse testaamista ja näin, ja niin kuin sanottu, se muokkautuu se esitys, tai siis opastus iän mukaan sitten ja kysymysten mukaan, mitä sieltä tulee, niin kyllä ihan sieltä 4-vuotiaasta eteenpäin on sitten mielenkiinto säilynyt. Sitten ihan tällaisia teknisiä, niin että aikoja, mitä voi varata kouluille, on siinä arkiaamut ja sitten tiistai, keskiviikko myös päiväaikoja. Reilu tunti on se, tai tunti ja 15 minuuttia on opastus kouluille ja 30 oppilasta. Muutama ope voi tulla mukaan siihen päälle, niin 30 oppilasta mahtuu ja 60 €. Ja nuo samat aikaslotit on sitten niille opastuksille. Joo, virtuaaliopastuksille ja opastusvarauksiin meille on tulossa nyt että tässä toivottavasti kevään mittaan semmoinen verkkovaraus, että siihen saakka sitten tuon meidän asiakaspalvelu sähköpostin kautta voi tiedustella niitä vapaita aikoja. Juuri näin, ja tosiaan ruotsiksi ja enkuksi sitten voidaan myös järjestää ja eväitä voi syödä, se on usein sellainen, että kun he tulee meille asti, niin sitten on nälkä jossain vaiheessa, niin siinä voi sitten evästäkin syödä. Se on hyvä muistaa, että tornit ja planetaario ei valitettavasti tuolla vanhassa rakennuksessa ole esteettömiä. Se on, joo. Ja tässä vielä kerran meidän talomme kuva, eli tämä on nyt sitten se paikka, mistä me ollaan tässä puhuttu, ja tosiaan Kopernikuksen tie 1, ja tämä on nyt se Tähtitornin vuori. Helposti menee sekaisin kuin Helsingissä jotenkin puhekielessä Tähtitornin mäkiä, vai onko nyt vuoriakin puhekielessä useita, niin yritetään aina tätä sähköpostissakin sitten varaajalle, että tule tuohon osoitteeseen. Mutta Unionin kadun eteläpäässä Helsingissä, jos tuntee, niin sitä kun kulkee etelään, niin päätyy meidän pihaan. Kyllä. Sitten tosiaan haluttiin vielä tähän tuoda, mekin ollaan erilaisia tehtäväpaketteja aikojen saatossa tehty, että löytyy meidän nettisivulta vähän pitkä urli, mutta siinä se on, tai voi googlettaa Tiedemuseo Liekin observatorio, niin löytää sitten sivut ja sieltä sitten oppilaitokselle välilehden alta sitten löytyy näitä tehtäväpaketteja. Siellä on niin kuin meidän itse niin kuin laatimia, no tokihan on tällaisia universaaleja hyviä ideoita nettipullollaan ja mekin ollaan niistä ammennettu, ollaanko joku sitten keksitty omastakin takaa, mutta niin kuin, toisin sanoen kerätty tällaisia niin kuin todella niin kuin klassikkotehtäviä niin kuin opettajille sieltä katsottavaksi, mitä voi luokassa tehdä. Varmasti hyvin samoja, mitä tässä ehkä tänään on muilla esittäjilläkin tullut esille, koska ne on klassikoita useat näistä tällaisista. Ja sitten pari jotain linkkejäkin siellä sitten eteenpäinkin ollaan kerätty. Niin. Joo, ja sieltä löytyy muun muassa IAUn tämmöisille koulutehtäväsivuille linkki, Joo, totta. joka on tämä meidän päivän tapahtuman järjestäjä. Joo, totta. Joo, me alettiin miettiä, että tuliko sitä mainituksi, mutta tosiaan tämä International Astronomical Union, kansainvälinen tähtitieteen unioni, tosiaan niilläkin on sitten kaikenlaisia omiakin paketteja, ollaan taidettu jo linkata niiden sivuilla. Muutama sana vielä. Tiedemuseo Liekistä. Meidän näyttelykeskus on tuolla yliopiston päärakennuksella, ja siellä on tosiaan 2 näyttelyä. On näyttely, joka kertoo yliopiston historiasta ja yliopiston merkityksestä Suomessa, ja sitten on vaihtuva näyttely, joka tällä hetkellä on ruuasta kertova, terveellisestä, turvallisesta ruuasta kertova näyttely, ja siellä meillä on myös sitten kouluryhmillä vierailumahdollisuus. Eli tällä niin kuin laajennetaan tähtitieteestä muihinkin tieteisiin. Eli sitä on Tiedemuseollekin tarkoitus tässä kohteessa sitten tehdä, että muitakin tieteitä niin kuin esitellä. Mm-hmm. Oliko siinä vai enää? Kiitokset. Tämä liittyy meidän hands-on-juttuun, mikä nyt ei valitettavasti striimissä sitten enää ole, mutta me tehdään tänään kraattereita kaakaojauhoon paikan päällä olijoiden kanssa, niin tässä on
ole nyt kaakaojauhoon tehty, vaan oliko Marsin pinnalle tullut asteroidi, törmännyt joskus, tullut hymynaama. Kiitoksia. Kiitos. Onko kysymyksiä täältä yleisöstä? Mä haluaisin kysyä semmoista, että järjestättekö te tai URSA tai joku instanssi semmoista mahdollisuutta, että pääsisi luokan kanssa pimeään aikaan katsomaan kaukoputkella taivaalle, kun esim. Me ollaan keskustan koulu ja meillä on aika osallistuvat vanhemmat, niin se saattaisi jopa olla järjestettävissä. Musta tuntuu, että sieltä URSA pystyy jatkamaan, koska he on se taho. Joo, eli vastaan tässä vaiheessa. Itse asiassa meidän tähtitorni oli mulla aikaisemmin tuossa mun esityksessä, mutta sitten mä jostain syystä ajattelin, että se ehkä on niin, se on vähän hankalaa, koska siinä just se, että tosi mielellään sinne otetaan koululaisryhmiä, mutta sitten se, että milloin on selkeää ja milloin siellä oikeasti näkee jotain, niin se on sellaista puljaamista, mikä on tietysti sit vähän hankala ilta-aikaan, kun ei ole kouluaikaan, että päästäänkö tänä iltana, no ei nyt päästäkään. Sitten vielä kun se tähtinäytös normaalistikin saattaa peruuntua sitä varten, että yhtäkkiä tuleekin pilvistä, vaikka ensin näytti hyvältä. Mutta kannattaa olla meihin yhteydessä ursa.ursa.fi ja kysyä sitten näistä mahdollisuuksista, että kyllä siihen oikeasti saadaan niin kuin onnistumaan. Joo. Yes. Muita kysymyksiä? Ei taida olla, me voidaan päästää Tuumas irti. Mullakin on vähän rekvisiittaa. Joo. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Itse asiassa mä voin heti ottaa esille sen, siis mä oon Tuumas Hackman, mä oon yliopistotutkija Helsingin yliopistossa, mutta vastaan myös siitä, että otan vastaan koululaisryhmiä. Ja meillä on itse asiassa pieni teleskooppi, ja esimerkiksi talviaikaan niin aurinko laskee aika varhain, niin jos on vierailu, niin kyllä mä vien aina sille teleskoopille, mutta aika harvoin sattuu sillä tavalla, että siellä pystyy katsomaan jotain. Ja sitten taas kesäaikaan tai muina aikoina, jos aurinko sattuu paistamaan sopivasta suunnasta, niin meillä on myös tämmöinen aurinkofiltteri, että voidaan katsoa auringon pilkkuja sillä. Mutta mun varsinainen aihe täällä oli aika ja etäisyydet tähtitieteessä. Ihan tällaista yleissivistystä, että tähtitieteessä on aika erikoiset yksiköt, ja esimerkiksi tähtitieteessä on tämmöinen käsitys kuin tähtiaika, ja tähtiaika on synkronisoitu sillä tavalla, että se on maapallon pyörähdysaika, ja se eroaa jonkin verran tästä normaaliajasta siinä mielessä, että kun maapallo liikkuu radallaan, samalla kun se liikkuu, niin se pyörähtää, mikä tarkoittaa sitä, että jotta aurinko olisi samassa paikassa maapallon suhteen, niin maapallon pitää pyörähtää vähän enemmän. Ja sen takia siis 24 tuntia tähtiaikaa on pidempi kuin 24 tuntia normaalia aikaa. Sitten tähtitieteessä myös on semmoinen käsite kuin juliaaninen päivä. Tämä on tämmöinen juokseva päivä. Päivä on ihan yhtä pitkä kuin normaali päivä, mutta nollakohta on ihan eri kohdassa. Eli se on muutamat tuhat vuotta sitten asetettu se nollakohta. Mutta on sitten olemassa tämmöisiä helppoja yhtälöitä, joilla saadaan muutettua tavallinen päivämäärä juliaaniseksi päiväksi. Tuossa on yksi esimerkki. Mutta sitten jos mennään tähän aika- ja etäisyyksiin, niin tähtitiede perustuu moderniin fysiikkaan, ja siinä on olennaisena osana
tämä Einsteinin kehittämä suhteellisuusteoria. Ja siinä aika ja avaruus nivoutuu yhteen sillä tavalla, että jokainen hetki ja paikka avaruudessa on piste aika-avaruudessa. Joku on selittänyt sen tällä tavalla, että on 3 avaruusulottuvuutta, mutta sitten siihen tarvitaan aina aikakin lisäksi. Ja mitä aika sitten on, niin se on taas tämmöinen aika vaikea käsittää fysiikassa. Eli on teorioita, joilla yritetään selittää, mikä aika on, mutta koska ihminen on niin kiinni ajassa siinä yhdessä aikapisteessä, niin ihmismielellä on aika vaikea käsittää, mikä aika on. Se, mikä me tiedetään, että avaruudessa voi liikkua, mutta ajassa liikutaan vaan yhteen suuntaan. Ja tämä on jotenkin tällainen niin kuin perustavanlaatuinen ilmiö, että ajassa taaksepäin matkustaminen ei ole yksinkertaisesti mahdollista. Se aiheuttaisi tällaisia ristiriitoja. Esimerkiksi tyypillinen esimerkki on se, että matkustaisi ajassa taaksepäin ja tappaisi oman isänsä, jolloin sitten taas ei olisi koskaan syntynyt, jolloin ei olisi matkustanut taaksepäin. Johtaa tällaisiin niin kuin loopeihin, jotka on mahdottomia. Tähtitieteessä taas niin tutkitaan kaikkea, mitä on maapallon lähiympäristön ulkopuolella. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me yleensä ei tutkita laboratorioissa. Joitakin kappaleita voidaan tutkia laboratorioissa, mutta kohteet on yleensä hyvin kaukaisia ja tarkoittaa sitä, että meillä on havaintoinstrumentteja ja sitten meillä on teorioita ja niillä havaintoinstrumentteilla me voidaan sitten esimerkiksi mitata valoa tai jotain muuta säteilyä, mikä kohteesta tulee. Ja se säteilyn eteneminen, niin se mikään ei pysty etenemään nopeammin kuin valon nopeus. Eli se tarkoittaa sitä, että jos me näemme kaukaisia kohteita, niin tavallaan näemme menneisyyteen. Jos otetaan meidän lähiavaruus, niin tällä ei ole mitään suurta merkitystä. Esimerkiksi lähimmät tähdet näemme niin kuin ne olisi niin kuin ikään kuin 4 vuotta sitten. Mutta sitten kun mennään todella isoihin etäisyyksiin, niin tällä tulee merkitystä, koska me tiedämme, että koko maailmankaikkeus on arviolta semmoinen 14 miljardia vuotta vanha. Ja sillä tavalla siis tähtitieteilijät pystyvät niin kuin hyödyntämään tämän, että kun katsotaan hyvin kauas, niin me nähdään maailmankaikkeus sellaisena kuin se oli ihan alkuaikoinakin. Etäisyyksien mittaaminen, niin se tapahtuu eri menetelmillä, mutta yksi tämmöinen perusmenetelmä on tämä, mitä kutsutaan trigonometriseksi parallaksiksi. Tämä on itse asiassa ihan sama menetelmä, mitä ihmisetkin käyttää. Meillä on 2 silmää, ja kun me yritetään arvioida etäisyyksiä, niin me katsotaan kaikkea 2 suunnasta. Ja pieni lapsikin huomaa, että jos hän katsoo jotain esinettä ja sitten on jotain taka-alalla, niin kun vuorotellen sulkee silmät, niin näyttää siltä, että tämä edellä oleva esine vähän hypähtää edestakaisin. Ja mitä enemmän se hypähtää, niin sitä lähempänä se on. Ja ihmismieli pystyy automaattisesti, on oppinut automaattisesti sillä tavalla arvioimaan etäisyyksiä. No tähtitieteessä tehdään tavallaan samaa, mutta siinä ei käytetä sitten niin kuin, ihmissilmää, vaan tehdään sillä tavalla, että katsotaan kohdetta puolen vuoden välein, jolloin maapallo on liikkunut toiselle puolelle aurinkoa. Ja tämä aiheuttaa tällaisen näennäisen muutoksen tähtitaivaalla,
mutta tämä näennäinen muutos on hyvin pieni. Se on niin pieni, että sitä pystyy havaitsemaan ensimmäistä kertaa vasta 1800-luvulla. Ja tällä tavalla voidaan mitata ihan niin kuin trigonometrisesti etäisyyksiä ja saadaan sitten hyvin tarkkoja etäisyyksiä. Tähtitieteessä tällainen perusyksikkö on parsec, ja se liittyy just tähän trigonometriseen parallaksiin, eli sillä tavalla, että 1 parsec on se etäisyys, jossa tämä kohde siirtymä, kun maapallo on siirtynyt auringon yhdeltä puolelta toiselle puolelle, se maksimisiirtymä on sitten 2 kaarisekuntia. Ja silloin se on 1 parsekin etäisyydellä. Eli kääntäen voisi sanoa näin, että jos tarkkailisi maapallon rataa 1 parsekin etäisyydestä, niin maapallon etäisyys auringosta näkyisi kulmana, joka on 1 kaarisekunti. Ja 1 kaarisekunti on siis 3600 osaa astetta, eli hyvin pieni kulma. Tästä sitten on rakennettu tällainen niin kuin tällaiset etäisyystikkaat. Eli lähimmät etäisyydet voidaan mitata ihan tutkilla. Tätä voidaan tehdä aurinkokunnan sisällä, mutta sitten kun mennään lähimpiin tähtiin, niin käytetään parallaksia. Ja sitten näillä uusilla satelliiteilla, esimerkiksi Gaia-satelliitilla, pystytään jo mittaamaan tätä trigonometristä parallaksia aika pitkälle, eli suurin osa meidän linnunradasta, niin saadaan mitattua kohteet, tai puolet siitä saadaan mitattua ihan tarkasti trigonometrisella parallaksilla. Mutta sitten kun ei enää pysty tätä käyttämään, niin sitten käytetään ikään kuin tämmöiset standardikynttilät. Standardikynttilät on siis tällainen tähtitieteellinen kohde, jonka kirkkaus me tunnetaan tarkasti. Ja se kirkkaus tunnetaan tarkasti sen takia, että näiden kohteiden, näitä löytyy myös meidän lähiavaruudesta, ja niitä on pystytty mittaamaan trigonometrisella parallaksilla. Ja sitten kun tällainen kohde näkyy vaikka jossain galaksissa, niin me vaan mitataan sen kirkkaus ja tiedetään, että säteilyn kirkkaus pienenee suhteessa etäisyyden neliöön. Eli tämä on niin kuin vastaava, kun vaikka joku ajaa pyörällä tai autolla ja näkee vaikka joku toisen auton tai pyörän valon jossain kaukana, niin ihmisaivotkin pystyy jollakin tavalla ikään kuin huomioimaan sen, että mitä kauempana se kohde on, niin sen himmeämmältä se näyttää. Eli samaa käytetään tähtitieteessä. Ja tällä tavalla pystytään sitten rakentamaan aika pitkälle avaruuteen. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että jos siinä standardikynttilöissä on tehnyt jonkun virheen, niin sitten pitää kaikki, se virhe kertaantuu kaikissa etäisyyksissä. No sitten jos mennään ihan näihin tähtitieteellisiin etäisyyksiin, niin meidän lähiavaruudessa on siis aurinkokunta. Ja aurinkokuntamalleja yritetään joskus tehdä. Ja yksi tällainen malli on, jos ottaa vaikka tällaisen jumppapallon ja kutsuu tätä auringoksi, niin tässä samassa skaalassa niin maapallo olisi tällainen 4 millin kokoinen pieni pallo. Ja tässä skaalassa niin maapallon etäisyys auringosta olisi semmoinen 53 metriä. Ja tässä skaalassa lähin tähti olisi 14 000 kilometrin etäisyydellä. Eli vaikea käsittää. No, mä oon joskus kun mä esittelen tähtitiedettä, niin mä käytän toisenlaista mallia.
Eli kuvitellaan, että aurinko on tämmöinen millimetrin kokoinen sora-kappale. Niin tässä skaalassa niin maapallo olisi niin kuin mun keskisormen päässä. Ja sitten koko meidän aurinkokunta aina Neptunuksen asti mahtuisi sellaiseen niin kuin, semmoiseen niin kuin 4 metrin sisään. Mutta tässäkin skaalassa sitten lähin tähti olisi noin 30 kilometrin etäisyydellä. Eli tämä kuvastaa ehkä semmoista harhaa, mitä meillä on. Jos katsomme tähtitaivasta, niin näyttää siltä, että koko taivas on täynnä tähtiä ja niitä on hirveän tiheästi. Mutta oikeasti niitä tähtiä meidän lähiympäristössä on samalla niin tiheästi kuin mitä olisi niin kuin tällaiset pienet soran jyväset 30 kilometrin etäisyyksistä toisistaan. Sitten on toinen harha myös, jos katsoo tähtitaivasta. Ja se on se, että ne tähdet, mitä me näemme, ei suinkaan ole niitä lähimpiä tähtiä. Vaan jos ottaa 100 lähintä tähteä, niin me näemme paljain silmin ainoastaan semmoinen 10 niistä. Ja silti me näemme kirkkaana yönä semmoinen muutama 1000 tähteä. Eli tähdetkin on niin erikokoisia ja loistaa niin eri määrillä eri kirkkauksia, että se mitä me näemme yleensä taivaalla on tähtejä, jotka ovat hyvin kaukaisia, mutta äärimmäisen kirkkaita kohteita. No sitten jos mennään suurempiin kokonaisuuksiin, niin aurinkokunta kuuluu Linnunrataan, joka on tämmöinen tavallinen galaksi. Ja tässä Linnunradassa niin me ollaan suurin piirtein siinä niin kuin keskivaiheella, ei ihan keskustassa eikä ihan ulkoreunalla. Linnunrata on semmoinen aika tavallinen galaksi, ja galakseja taas on todella suuri määrä. Jos mennään taas niin kuin vielä suurempaan skaalaan, niin Linnunrata kuuluu tällaiseen paikalliseen galaksiryhmään, joka taas kuuluu paikalliseen superjoukkoon. Tämä on tällainen kaaviokuva tästä paikallisesta superjoukosta, ja tässä kuvassa on 6600 galaksia. Nämä on järjestäytyneet ei ihan sattumanvaraisesti, vaan nämä galaksijoukot, superjoukot muodostaa tällaisen niin kuin, verkon, kosmisen verkon, jossa yhdistyy galaksit. Sitten jos otetaan koko maailmankaikkeus, niin maailmankaikkeuden kokoa emme pysty tietämään. Se voi olla ääretön tai se voi olla äärellinen. Sitä ei pysty millään tavalla havaitsemaan. Se, mitä me pystytään havaitsemaan maailmankaikkeudesta, on se osa maailmankaikkeus, josta valo on ehtinyt tämän 14 miljardin vuoden aikana meihin päin. Ja se tarkoittaa siis sitä, että me ollaan niin kuin keskellä tätä näkyvää maailmankaikkeutta, mutta maailmankaikkeudella ei ole tietenkään mitään keskipistettä. Itse tämä pallo, mikä muodostaa tämän havaittavissa olevan maailmankaikkeuden, niin sehän laajenee koko ajan, koska mitä enemmän kuluu aikaa, niin sen kaukaisemmista kohteista valo ehtii meihin. Tällainen väärinkäsitys, ja valitettavasti minun on pakko sanoa, että tämmöistä esiintyy myös Tähdet ja avaruuslehdessä, on se, että puhutaan, että joku kohde on 14 miljardin valavuoden että sen etäisyydellä.
tämä on väärä tapa ilmaista. Se oikea tapa ilmaista on se, että se on niin kaukana, että on kestänyt vaikka 12 miljardia vuotta valolle tulla siitä kohteesta. Mutta samanaikaisesti, kun valo on kulkenut meitä kohti, niin maailmankaikkeus on laajentunut. Ja se tarkoittaa siis sitä, että se näkyvä maailmankaikkeus ei ole 14 miljardia valovuotta, vaan se on sen sijaan tällainen pallo, jonka säde on 93 miljardia valovuotta. Maailmankaikkeuden laajeneminen liittyy tähän yleiseen teoriaan maailmankaikkeuden synnystä, eli se mitä kutsutaan alkuräjähdysteoriaksi. Ja tämän mukaan maailmankaikkeuden ikä on noin 13,8 miljardia vuotta. Tälle on aika hyvin saatu rajoja, koska on voitu käyttää erilaisia havaintoja ja kaikki nämä havainnot antaa tällaisen suurin piirtein saman arvion maailmankaikkeuden iästä. Tämä tarkoittaa sitä, että kun maailmankaikkeus syntyi, niin tila oli hyvin tiheä ja hyvin kuuma, tämä alkutila. Me emme millään voi päästä siihen nollahetkeen. Siinä tulee kvanttimekaniikka vastaan. Varhaisin hetki, mitä voidaan kuvata fysiikassa, on semmoinen, mitä kutsutaan Planckin ajaksi. Ja se on sitten tämä 5,4 kertaa 10 potenssiin miinus 44 sekuntia. Ja tämä on ikään kuin se varhaisin hetki, mitä voidaan millään tavalla kuvata fysiikassa. Jos mennään siihen hetkeen, niin tämä raja liittyy tällaiseen Heisenbergin epätarkkuusperiaatteeseen. Eli tarkoittaa sitä, että on mahdotonta mitata yhtä aikaa esimerkiksi aikaa ja energiaa. Ja tämä ei ole pelkästään kysymys siitä mittausinstrumentista, vaan tämä on tällainen epätarkkuus, joka on myös esimerkiksi aiheuttaa kvanttimekaanisia ilmiöitä. Eli esimerkiksi elektroni voi tunneloitua vaikka jonkun ikään kuin jonkun muurin läpi ilman, että se kulkee sen läpi, jos se muuri tai mikä se onkaan on tarpeeksi ohut ja aikaskaala on tarpeeksi pieni. Mutta tästä lähtien siis maailmankaikkeus on laajentunut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me voidaan myös jakaa maailmankaikkeus erilaisiin aikakausiin. Ja tässä lämpötila ja energiatiheys on se, mikä määrää aikakaudet. Nämä luvut, mitä mä nyt näytän täällä, niin ne on tällaisia teoreettisia lukuja ja aina välillä tulee niin kuin uutta tietoa, joka muuttaa niitä, että niissä on jonkin verran epävarmuuksia. Mutta jos otetaan niin kuin nämä ensimmäiset 10 sekuntia, niin siihen mahtuu jo aika monta aikakautta. Eli tämän Planckin ajan jälkeen niin on ensin tällainen suuri yhtenäisyysepokki. Se on tällainen tila, jossa nykyiset fysiikan lajit eivät ole ollut olemassa sellaisinaan, vaan koko fysiikka on maailmankaikkeudessa ollut erilainen. Sitten tulee tällainen hyvin voimakas laajeneminen, joka kutsutaan inflaatioksi. Ja se on tapahtunut niin nopeasti, että se on tapahtunut valua nopeammin. Tämä ei riko millään tavalla sitä suhteellisuusteoriaa, koska tässä laajenemisessa mikään hiukkanen tai mikään informaatio ei liiku, vaan se on avaruus, joka laajenee. Sitten kun lämpötila on pikkuhiljaa laskenut, niin on nämä alkeishiukkaset pystynyt syntymään, eli ensin kvarkit, sitten protonit ja neutronit ja sitten elektronit. Tämän jälkeen on sitten ollut olemassa tavallista ainetta,
mutta koska maailmankaikkeus on ollut paljon tiheämpi, niin säteilyenergian määrä on ollut suurempi kuin aineen energian määrä. Eli aina 70 000 vuotta alkuun räjähdyksen jälkeen, niin tämä kausi kutsutaan säteilyvaltaiseksi kaudeksi. Tässä ei kyllä tapahdu mitään dramaattista muutosta, eli se on vain pikkuhiljaa, niin kun maailmankaikkeus on laajentunut, niin säteilyn tiheys on pienentynyt, mutta vastaavasti aine on ollut vakio. Sen jälkeen tulee tämmöinen materiavaltainen kausi, mutta tässä materia ei ole pelkästään tavallinen aine, mitä me tunnetaan, vaan myöskin pimeä aine. Ja pimeä aine on tällaisia hiukkasia, todennäköisesti voi olla jotain alkeushiukkasia, mutta me emme tiedä, mitä ne on. Tiedämme ainoastaan sitä, että jonkinlainen tällainen aine pitäisi olla olemassa, ja se vuorovaikuttaa hyvin heikosti normaalin aineen kanssa. Ja se, että me tiedetään, että tämmöinen on olemassa, niin se näkyy siitä, että esimerkiksi galaksit pyörii niin nopeasti, että tähdet eivät pysyisi, aine ei pysyisi galaksissa kiinni ilman tämmöistä pimeää ainetta, joka pitää sitä kasassa. No sitten kun maailmankaikkeus on laajentunut, niin on yhä enemmän tullut vielä tämmöinen mystisempi energiamuoto, joka kutsutaan pimeäksi energiaksi. Ja tätä on, jos otetaan koko tämä niin kuin ikään kuin energiabudjetti, mitä maailmankaikkeudessa on, niin se on suurin piirtein 2/3 kaikista. Tämä on ehkä vielä vaikeampi käsittää, että tämä on tällainen malli, joka on jouduttu ottamaan mukaan sen takia, että on huomattu, että maailmankaikkeuden laajeneminen tällä hetkellä tapahtuu kiihtyen. Jos sitä pimeää energiaa ei olisi, niin silloin maailmankaikkeuden laajeneminen pitäisi pikkuhiljaa hidastua, mutta näin ei tapahdu. Jos vielä jatketaan tuota ajasta, niin tietenkin tähtitieteessä on kiinnostavaa tietää myös, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Ja tässä ratkaisevaa on tämän koko maailmankaikkeuden tiheys ja sitten pimeän energian käyttäytyminen. Alun perin oli niin kuin ikään kuin 2 tällaista pääskenaariota, että yksi sellainen, että maailmankaikkeus laajenee ja sitten painovoima pikkuhiljaa hidastaa sen ja sitten se romahtaa takaisin. Mutta se me tiedetään aika hyvin, että tällaista ei tule tapahtumaan, koska ollaan pystytty mittaamaan suurin piirtein kuinka paljon ainetta on maailmankaikkeudessa. Eli tuossa saadaan heti poissuljettua yksi vaihtoehto. Sen sijaan nämä havainnot niin osoittaa sitä, että maailmankaikkeuden laajeneminen on kiihtymässä, ja se johtuu tästä pimeästä energiasta. Tämä maailmankaikkeuden loputon laajeneminen, niin mihin se sitten lopulta johtaa? No, yksi skenaario on se, mitä kutsutaan lämpökuolemaksi. Ja se tarkoittaa sitä, että kun maailmankaikkeus laajenee jatkuvasti, niin pikkuhiljaa energia myös jakautuu tasaisemmin. Tähtiä ei enää synny, viimeiset tähdet kuolee. Lopulta myös tämmöiset kvanttimekaaniset ilmiöt rupeaa hallitsemaan, ja se, mikä jää jäljelle, on pelkkää säteilyä sitten, niin kuin, ei nyt ikuisuuden päästä, mutta erittäin pitkän ajan päästä. No sitten toinen vaihtoehto on sitten tämä, jos tämä pimeä energian käyttäytyminen on sellainen, että se laajeneminen kiihtyy yhä enemmän, niin se on sitten tämmöinen, mitä kutsutaan loppurepeämiseksi, englanniksi Big Rip. Eli se tarkoittaa sitä, että pimeä energia pikkuhiljaa, tällä hetkellä se vaikuttaa ainoastaan suurilla skaaloilla sillä tavalla, että suuren skaalan maailmankaikkeus laajenee, mutta esimerkiksi jos katsotaan meidän
paikallista galaksiryhmää ja paikallista superjoukkoa, niin siinä edelleenkin painovoima vaikuttaa sillä tavalla, että se tiivistyy pikkuhiljaa. Mutta mitä voimakkaammin tämä pimeä energia vaikuttaa, niin sen pienempiin skaaloihin se rupeaa etenemään. Eli sitten lopulta nämä galaksijoukot rupeaa hajoamaan, ja meidän oma galaksi hajoaa. Sitten kun mennään yhä enemmän pienempiin skaaloihin, niin koko aurinkokunta hajoaa, ja sitten kun mennään ihan niin kuin atomitasolle, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että atomitkin hajoaa, ja lopputulos on sitten sellainen maailmankaikkeus, jossa yksittäiset pisteet ovat niin kaukana toisistaan, että ei mikään kommunikaatio enää pysty vaikuttamaan niiden välillä. Eli valon nopeus ei enää riitä siihen kumoamaan sitä nopeaa laajentumista. No sitten on vielä tämmöinen vähän eksoottisempi skenaario, joka kutsutaan nimellä Big Slurp. Mä oon nyt kääntänyt tämän suureksi hörpyksi. Ja se on se, että maailmankaikkeuden alkuvaiheessa oli tämmöinen inflaatiovaihe, jolloin tapahtui laajenemista nopeammin kuin valon nopeudella. Ja se johtuu siitä, että koko avaruudessa oli sisäänrakennettua energiaa ja tapahtui faasimuutos, eli vähän niin kuin samalla tavalla kuin jos vesi jäähtyy jääksi, niin siinä vapautuu energiaa. Niin vastaavasti voisi olla näin, että me ei olla sillä niin kuin alemmalla energiatasolla, vaan vieläkin on olemassa joku alempi energiataso. Ja sitten jossain vaiheessa vaan yhtäkkiä niin tapahtuu tällainen faasimuutos, joka tuhoaa kaiken sen, mitä meillä on. Ja mitä sitten tulee, niin sitä ei kukaan osaa sanoa. Mutta näistä ei nyt tarvitse huolehtia. Että niin. Eli jos ajattelemme maapalloa, niin siis maapallo sinänsä niin ei pysty ylläpitämään elämää kuin muutama 100 miljoonaa vuotta, koska auringon säteily koko ajan lisääntyy pikkuhiljaa. Ja viimeistään joskus, niin kuin, riippuen mitä laskee, niin viimeistään semmoisen niin kuin 500 miljoonaa vuoden päästä, niin maapallolla ei enää pysty asumaan. Miljardin vuoden päästä niin maapallon lämpötila alkaa olla niin korkea jo, että kaikki vesi kiehuu. Eli siinä mielessä ei tarvitse tästä huolehtia. Ja nykymenolla ne ehkä ihmiskunta hoitaa sen paljon nopeammin tämän. Joo. Mutta tällaista. Onko jotain kysymyksiä nyt tässä vaiheessa? Joo, mä pyydän, että sä kerrot uudestaan sen, että tämän sun hyvin konkreettisen esimerkin, mitä pystyy lapsille koulussa selittämään, että jos aurinko on millimetrin kokoinen sorakappale, ja oliko se sun kämmenen keskellä, ja niin sitten niin kuin maapallo olisi keskisormen päässä, oliko se näin? Joo. Ja lähin tähti olisi 30 kilsan etäisyydellä, saiko mä tämän oikein? Se on oikein. Joo. Ja maapallo olisi sitten niin pieni, että ei sitä edes näe, jos aurinkokin olisi vain millimetrin. Siis maapallon kokohan on alle 100% auringon koosta. Jep. Eli se olisi niin pieni, ettei sitä pysty näkemään. No niin, hyvä. Joo, kiitos. Mutta tämä just tarkoittaa sitä, että jos haluaa luokkahuoneessa tehdä tällaisen aurinkokunnan mallin, niin se menee aika vaikeaksi. Mutta jumppapallokin oli aika hyvä kyllä. Joo. Pystyy koulupihan menee 53 metrin päähän kuitenkin.
Joo, ja sitten tämmöisellä. Joo. Mä voisin jatkaa, että esimerkiksi meidän sivuilla siellä näytettiin ne koululaisille sellaisia tehtäväpaketteja, niin meillä on siellä vessapaperirullaan tehtävä mittakaava myös. Niitähän on erilaisia tapoja niin kuin visualisoida noita mittakaavoja, ja laskureitahan näihin planeettojen ja tähtien tai auringon ja maan niin kuin kokoihin löytyy netistä, mutta tietysti voi olla helpompi, jos on yhdessä paikassa, mistä etsi. Ai niin, hedelmistäkin meillä on maailmankaikkeuden malli, joo, että niin on tosi miljoona eri tapaa niin kuin visualisoida niitä eri mittakaavoja. Kysymyksiä lisää? Ilmeisesti ei. No, periaatteessa tässä, tässä vaiheessa ohjelma olisi mahdollisuus keskustelulla, jonka jälkeen tuolla on kahvia ja pientä purtavaa tuossa aulassa. Mutta meillä on aika vähän porukkaa täällä, että nyt tietysti jos on yleisiä kysymyksiä meidän opettajille tullut mieleen, jota ei ehkä ole tässä käsitelty, ja muuta tällaista, niin niitä olisi hyvä aikaa käsitellä tässä. Siinä olisi se, että nyt jos kaikki keskustelu, mitä nyt käydään, saataisiin striimiin, sitten sen jälkeen me katkaistaan se striimi, ja sen jälkeen tietysti meidän kanssa pystyy keskustelemaan sitten vapaammin vielä tässä, totta kai. Mutta nyt olisi tällaista yleisempää keskustelua mahdollisuus herätellä. Mutta meillä on tosiaan sen verran vähän täällä porukkaa, että aivan ymmärrettävästi tästä nyt ei ehkä mieletöntä keskustelua ja polemiikkia synny. Joten jos näin on asianlaita, niin sitten siinä tapauksessa sanoisin, että me päätellään striimiä tästä kohtapuoleen ja tosiaan hirveän mielellään kaikki striimiä seuranneet tai myöhemmin tallennetta katsovat, niin voi ottaa meihin kaikkiin täällä esiintyneisiin yhteyttä ja kysyä sitten lisää ja sopia kaiken näköisistä vierailuista ja muista. Ja kiitoksia paljon kaikille läsnäolleille ja striimiä seuranneille. Me tosiaan jatkamme täällä päässä kahville ja sitten sen jälkeen täällä on vielä mahdollisuus osallistua tällaisiin työpajoihin tai tulla keskustelemaan sitten meidän kanssa, että miten niitä työpajoja voisi hyödyntää sitten kouluopetuksessa. Mutta kiitos paljon kaikille tältä erää täältä Tieteiden talolta.